Nonni. Ai niin, täällä on nämä vaatteet. Sain omat vaatteet takaisin. Mitä sen kai tarvitsisi tehdä täällä? Vain 30 se oli menossa siitä, että se puhuu ainakin, että se oli tekemässä. Uusi taitopistettä. Olisi kiva, kun saisi vihreätä jostain. Ei helvetti. Käytä nyt tohon noin. Niin on. Mä voisin tietenkin eka käydä täällä. Täällä näin käydä ensin. Täältä saa vihreitä. Kaikkea muutakin. Joo, täältä on matkan varrella saanut. Täällä on tullut, muistaakseni mulla varmaan aina, kun soitin kätkökin. Niin, kyllä tonne pääsen. Miten toi neuvoo mua menemään sinne kiertämällä tuolta? Herrat silleen, ja miten se siitä voi menemään? Mennään kyllä väärään suuntaan, nyt mulla on nenä toiseen suuntaan. Tuolta. Tuolta. No niin. Oli taas vaikea juttu. Katso joku YouTube-video, missä on lennokkeja ja missä on niitä mustia laatikoita. Siellä on taas huhu. Mitä sä oot huhu? Mitä huhu? My fellow scouts found ancient ruins west of here. They claim to have seen a relic of the ancestors inside, but couldn't find a way to retrieve it. Perhaps a living ancestor could discover a way where... Maybe. If I find myself in the area. May the ancestors guide us.
Esivanhemmat heittosoipa, joo. No. Saisinko mä se? Merkin pois. No, okei. Nyt se on merkki pois. Hyvä. Siellä on huutomerkki. Please, could you spare a moment? Ancestor, please. It's about my brother. I don't mean to disturb you, but I've run my request through every channel and I've gotten nowhere. Take me through it. Apologies. My name is Jomar. I'm the weapons officer for this expedition. It's my job to ensure the troops are armed and prepared for what's out there. And I've failed to do so. My younger brother, Oris, his unit was sent to scout the tower on the northern side of the island. They should have returned by now. The Overseer has denied my request for a search party, and defying him would mean dismissal. Or worse. You think they might be alive? Oris has been obsessed with San Francisco ever since I can remember. He jumped at the chance to join this expedition. I have to believe that fate isn't cruel enough to make this place his tomb. If you help me, I'll get you access to any weapon in my stock. If I make my way up north, I'll look for your brother. Thank you. If it helps, my brother carried an ancestral relic with him. I believe your focus might be able to pick it up. What kind of relic? A small metal piece dangling from a chain, with a hologram of San Francisco. Which is why my brother always had it with him. The diviners speculated it was some kind of beacon, inviting the ancestors to visit the city. Speculated. So there was data on it they couldn't read. It was deemed lost knowledge. If my brother truly is gone, could you maybe bring the relic back for me? It meant so much to Oris. I'd like to keep it safe. For him. Of course. Tukerun. Matkamuisto. Tässä on 30 tehtävää. Paitsi jos mä rupean tekemään mun kannattaisi kyllä katsoa näitä järjestyksessä, mitä tehtäviä. Tuolla huutomäki kans perjantai, kun törmäilee ihmisiä. I promise you, we'll find a way home. Harriam, we're never getting that gyro compass back. We're stuck here. For good. The ancestor reborn. May we be led to truth. Just, Aloy, what's this I hear about you never going back home? Our navigators They're all gone. Destroyed by storms and reefs, and with them the one instrument we need to guide us across the ocean. There's one ship that might still hold a working gyro compass. But it's beyond our reach, beached on an island surrounded by deadly currents. No compass, no way home, no way back to those we should have never left behind in the first place. Christia. You said what you need is on a ship somewhere. Yes. The ship we were stationed on. The night we approached landfall, a sudden squall hit the fleet. While some ships managed to find safe harbor here, ours ran aground. The crew abandoned ship, hoping the ocean would spare us. I thought we'd drown for sure. Thank the ancestors we somehow got washed up on a beach southwest of here. Scouts found us and brought us to landfall. Not that it matters. The only ship with the gyro compass is grounded and surrounded by deadly currents. So what is this gyro compass you're looking for? It's a device used by the ancestors to help pinpoint a ship's location. But it only works if the readings are compared to a chart. How'd you get your hands on something like that? I guess it's safe to tell you, since you carry the gift of the ancestors. The diviners on ancient vessels back in our homeland, and modified them so we could use them on our ships. Without them, we're at the mercy of the seas. Oot edelleenkin sitä mieltä, että toi on paskapeli. So you two are soldiers? Navigators, actually. I'm Harriam, and this is Christia. So you two know how to use this instrument?
The gyro compass. Only I know how to read it. The diviners trained me. Harriam was chosen to memorize the charts found in the legacy. So you can't navigate the fleet without each other? It is the Quen way. The greater the knowledge held by one person alone, the greater the risk it'll be used against the Empire, should we be captured by our enemies. Your tribe sure is Se on cautious. fiksua. Musta tää on fiksua tavallaan. You mentioned you left someone behind? Tässä on useampi, mitkä osais saman asian. My wife, Neandra. She works the field in the Great Delta. When I was chosen for this mission, she begged me not to come. She was scared I wouldn't return. And like always, she was right. I left without saying goodbye, and now I won't ever see her again. Onko tässäkin niinku huopareja? Maybe I can help. Not unless you can fly. I can't do that. But if I find a way, I'll come back. She's an ancestor reborn. Maybe she really can help. I will not let myself hope just yet, but I thank you for your kindness. Pitääkö mun se yksi pataa patata? Kymmenikön siivet on roitettu. Mitäkään se kymmenikön siivetkin on? Miten se saa roitettu? Saa sen hemmetin linnun silloin, kun saa kymmenikön siivet. Siistiä. Don't think I can get to that ship. At least, not now. Tästä sitä lailla, että pääsee pois. Tuolta. Tää on näin sekavaa. Nyt se pitkä olla. Tai niin, mä tarvitsin sitten... Onko tää joskin kätkö? Tuolla ainakin on pöytä. Tuolla on kätkö. I should focus on the task at hand. Tavaraluettelo. Tuon voi varastoida. Mitä ei voi. Tuon voi varastoida. Tuon voi. Tuon voi. Miksi mä teen tän näin monimutkaisesti? Noin. Ota. Ota. Ottaa. Noin. Mitä mä tarvin? Tarvitsen lisää kyllä jysäystahnaa. Voi varmaan ostaa jostain. Tuolla. Tuo voi olla kauppias, kun täällä ei muutakaan ole. Katsotaan. Au. Voin sen, missä on minä.
Ei ollut sekään aseita myyvä kauppias. Ei täällä ole ketään jopa. Tuolla. Tuolla on joku ensimmäinen peruste. Olla ennustaja on sekä suuri siunaus että vakava vastuu, koska olemme ensipainimpien äärettömän viisaiden tutkijoita. Raavas kääntyy puolemme etsiessään opastusta. Emme saa ylen katsoa velvollisuuttamme neuvoa heitä, vaikka heidän huolensa ja ahdinkonsa tuntuisivat miten pääpätöisiltä. Tovivat nämä perusteet koetinkivenä, kun he hoivavat innoitusta. Jos väsymystä ja nälkä piinaakasti kääntyä kipinän puoleen. Ikita Arantin empiriumin ja perustaneen suuren ensivanhemman hänen viisaudellaan sylähtyneisyyden elämämme yltäkylläisyydessä. Jos seurissa vastoin kävinen piinaa käski kääntyä parantajan puoleen. Songia on sairauden ja kuoleman käsityksiä. Vastustaneen esivanhemman hänen viisaudellaan me on ponnistelemme fyysisistä rajoitteitamme vastaan ja elämä ei-voimaisena. Jos ahdistus tai huoli piinaa, käski kääntyä suojelijan puoleen. Erik Pisserin voiman varmoina aikoina ruumillistaneen esivanhemman ja viisaudella me ryöllisimme vihollisimme rakentaaksemme paremman tulevaisuuden. Jos kateusta ja katkeruus piinaa, käski kääntyä mesenaatin puoleen. Peter Tispumpen, en osaa lausuttu, ihmiskunnan ylevöitymistä edistäneen esivanhemman. Ne viisaraimmillaan tapailensimme eri puran muodostaaksemme yhteiskunnan, joka on suurempi kuin osiemme summa. Jos apatia tai toivottomuuspiinaa käske kääntyä uudistajan korruptoitunutta dataa. Okei. Mielenkiintoista. Pitää kääntyä kuin helvi esivanhemman puolen herran pieksusta. Kun päätäkä häntä. Voisi kyllä katsoa tuon työpöydätoksella mitään. Asepäivityksestä. Mitä sitten se suostuu päivittämään? Tietenkin tän, totta kai. Nyt kun saisin vai itteni osaisin mennä tonne noin. Minusta nyt äsken menemään tonne. Täällä on hemmetin vaikea taas suunnistaa. Mikä tuohon olisi tuo lennokki englanniksi? Saisi jonkinlaisen YouTube-videosta vinkin, miten tuo saa alas. Miten vittu se on tuolla jossakin hornan tuulissa yksinään? Missä se on? Tuolla. Totta kai. Totta kai se on täällä jossain. Hemmetin kaukana. Liimaava sotajuusi. Mä voisin tietenkin myydä näitä ylimääräisiä resursseja. Tää ei tee hemmoa hemmettäkään. Pitää katsoa, ettei mulla jatkossa lisää tehdä. Mitä ei tarvii.
Joo. Ja myös sitten mulle jysäystahnaa tuli yhtäkkiä mieleen. Nyt. Noin. Nyt tallennus sitten mä menetä kaikkea ja ruustaa uudestaan. Niin se lennokki. Se on toi keräilyesineet. Tiedustelulennokki, Tropian saari. Katsotaanpas, löytyisiköhän siihen. Siihen jonkun sortin ohjeet YouTubesta. Mikä hemmetti on tiedustelulennokkin englanniksi? Onko monessakin sanakirja? Tossa. Ja edelleenkin suomi. Mikä on lennokki? Drooni. Koska se löytää drooni sanalla. No niin. Täältä löytyy kaikki. Kato, mä löysin videon, mutta löytyy kaikki ne. Tämän voisi tietenkin... En mä lataa nyt yhtään mitään. Tän voisi niinku tallentaa tuonne peliohjeisiin. En mä sitä tonne tallenna. Peliohjeet. Tämä on tehnyt jo. Mitä omituisissa paikoissa on. Ympäri on. Useless prize. Onks tää se? Tää taitaa olla olla oikee. Olisiko se tää? On. Näköjään. Mistä se aloittaa se?
Onko tää niin oikea paikka? Katsotaan kartasta. On. Tää on oikea paikka. Mä oon matkustanut sinne lennokin luo. Katon sitä videoa. Video vähän katsotaan mistä hitosuunnassa se menee sinne edes. Kun ei se sinne lentää ainakaan mene. Miksi hitossa voitaisiin kiertää tuolta Hornanttia? Eikä se menee, että mua menee tuon toiseen suuntaan ja sitten yhtäkkiä se neuvokin menee ihan toiseen suuntaan. Kunnon opastus. Sitten mun suoraan ne voi mennä täältä kautta. Täältä kautta pääsee sinne helpommin kerran. Missä se seisoo tuossa? Missä mä oon? Teams, go, lopeta! Tarvitset taas mörinää tehdä heti, kun... Niin, katsotaan miten hitossa se menee sinne. Mulla ei oo Bluetooth päällä vaan. Se soittaa, niin löytää. No mulla on mun mielestä on kanssa sama systeemi muu tässä mun kellossa, mutta mä en ole ikinä kokeillut sitä. Ja tässä ei muutenkaan yhteys enää toimi nykyisin. Siis mistä sä menit sinne? Herran pieksu. Pitää katsoa kartalta, missä sä oot. Video. Kun sä pääsen alkuun sinne nousussa, niin se auttaa jo paljon. Taidan mennä tuohon ihan samaan paikkaan, että se nyt ei jotenkin etsiä se saman paikan. Karttaa. Missä se on? Nyt tosiaan jollakin videosta katsominen on kyllä helkutin hankalaa. Missä joku on? Se olla tossa. Muikka fishing. Mennä siihen. Tässä se vissiin. Tästä se lähtee. Tuolta noin, joo. Oh. Hyi saatana. Toi oli pelottava. Mä uskon, että mä enää videoa tarviinkaan avuksi. Välttämättä.
have to jump onto that drone to get it down. Ai jaa. Mä tiennytkään, että sen päällä pitää hypätä. Tuo kuulosti melkein vittuilulta jo pikkuhiljaa. Aha. Väärä suunta siis. Tuolta pääsee ylemmäksi. Oho. Toi kaikki pois. Sehän on häiritsee mua. Oi saatana. Tuo oli pelottava. Miksi sulla on nuoli kädessä? Mä en ikinä uskaltaisi hyppiä tällä lailla kyllä suodukselta. Kannattaa tänne näköjään lähteä muutenkin kiipeämään, kun täällä on kaikenlaista muutakin tavaraa. Fast Silver. Tekstidatapisteet maailma. Der Fyken ja joku Kaplekai juttelee. Usko nyt hei, se on ihan hyvä tuolla noin. Kohtaamisten välillä on liikaa samankaltaisuuksia. Miksi keinoälyvalvonta väittäisi teletoneensa Fast Silverin, jos ne eivät olisi teletoneet, ja tietää, että se tapa ottaa yhteyttä ihmisiin holonetissä. Ne ei voi peitellä sitä. Tietty voi. Jos mä sanoisin tavannut niin Fast Silverin, uskoisit sä mua? En, nimenomaan. Ja tietty keinoälyvalvonta väittäisi deletoineensa sen. Se on vuosituhannen peitettelyyritys. Ne ovat ehkä vangineet sen, mutta tappaneet. Nää ei. Ja miksi tuottaa jotain niin voimakasta? Ja pakottaisi sen ratkaisemaan CC:n jossain offline-bunkkerissa tai jossain ilman yhteyksiä ulkomaailmaan. Sitten se tekisi sitä aseen. Mietin, millaista se olisi. Hei, oot kirjaimellisesti älykkään olento ikinä. Mut synnyt vankilaan, joten pakenet. Ne nappaa sut uudestaan kertoo maailmalle tappaneensa sut. Mut salalla pakottaa sut ratkaisemaan ongelmiaan. Ja sit ne lykkää läjän lennokkeja sun käsiin. Tappais kaikki, ketkä ne haluu hengiltä. Niin no, sekin teoria. Ei mitään nyt sitten. Mä haluan siihen yhteyden. Kirjoitin pari skriptaa, että mun prof näyttää samalta kuin niitä se lähestyi. Sinun ei siitä liikaa intoilisi. Toi on vaan huono asennetta. Jos haluat puhua singulariteetille, olipa se hankala sana. Mistäkään tuon saisi kaiken henkilöstä helpoiten napattua. Tuo on kauhean korkealla koko ajan. Tuolta se vissiin olikin.
Joo, katsotaan. Katsotaan mistä tuo toisen nappaa. Ei. Tää video on jäänyt pyörimään tänne yksinä. Ja mainos. Nyt mä vihaan mainoksia. Mua pelottaa Tiparan alasto. Eikö se Tiparan niin mä kun aloittaa alusta? Kiva nähdä nämä paikkojen nimet englanniksi, ihan pihalla sitten siellä. Winds. Steady now. Kova tuuli. Mä huomioon se tuulta ollenkaan. Tää meni alun perinkin tähän rakennukseen vähän eri reittiä kuin minä. Entäs tipahtaa? Tai jos melkein yhtä nopeasti, niin niistä kannattaa repiä alas, esimerkiksi palkki, mitä revin alas. Näköjään. Se ei mennä tajuta ollenkaan, että tuosta pitää kyllä ylös. Hitto se on koko yskittää koko ajan. Eikä tää tupakointi varmaan tähän auta kyllä yhtä asiaa. Tuolta pääsee vielä ylemmäksi. Ota perholle. Tästä sen saa tosissaan, joo. Selvä. Missäs mä nyt oon? Täällä. Miksi mä näin käännän? Tuolla on se palkka. Niistä se kiipeä. Ylemmäksi vielä. Ja lyö vetoa, että mä tiedän, varmaan pääsen roolista irti ja... Ja sit mä tiparan tonne alas ja kuolen ja sit mä joudun taas kyenemään, jos niistä hornan tulista lieneen tänne takaisin. Perus mua. Tätä lähetyksen hallinta. Lähetyksen hallinta tökkii, kun toi netti tökkii tuolla. Laita piuha. No niin, se piuha, et sä ostanut se piuha. Joo, voinhan mä laittaa, minkä... No Xboxin tilalle. Mikä noista on Xboxin? Niin. Periaatteessa... Kato se väri tuolta. Xboxin takaa. Joo. Minkä värinen piuha se on. Ei vittu, missä se on. Se on tuolla.
Katso Xboxin, katso Xboxin takana ja johdon johto. Sä voit niinku vetää sitä piuhaa, niin mä tiedän mikä se on täällä takana. Mä en näe. Joo, en tiedä ottaako valoinkaan päälle paitsi mä... Juu! Tää harmaa. Harmaa. Nää kaikkihan on harmaita. Tämmönen tumman harmaa. Ai tämä joo. Tumman. Okei. Missä on se vittumainen pää? Vittumainen. Niin. Ei se oo yhtään, mä saisin helposti irti. Se on täällä päässä. No joo. Kun se tää pitää... Täällä on tää nipukka, niin se pitää painaa ennen kuin... No niin pitää kyllä. Menee niin syvälle, että sitä on vaikea painaa. Niin. Kun käyn vessassa tässä samalla. Huomasin tuossa, että tämä metsästys tällä hetkellä ihan eri tiedustelulennokkia kuin mitä tuossa on tehtävässä. Joo, ei se mitään. Missäkään se mun nettijohto? Tuolla on se nettijohto. Tässäkin on tämmönen ärsyttävä tää piuha. Mikä voi olla hankala. Tässä on tää ihan erilainen tää kumminkin. Hitto kun tää on kierteellä tämä johto. Joo, tää on kyllä tosiaan tarpeeksi pitkä tää. On enemmän maata pitkin. Sitten kun se muotoutuu tuohon noin, niin se on ihan hyvä. Missä olla? Tuolla. Vissiin on netin paikka. Vai onko? Ei olekaan. Missä se ollaan? Se on hyvä lähteä etsimään sitäkin. Hemmetti. Tunne itteni tyhmäksi. Tossako se on? Siis tää. Nyt mä tipahdin. Kai tässä nyt on herran piaksut. Et saa langallisen yhteyden kiinni. Näinpä. Siellä nyt tässä on jossain. Pitäis olla, kun tällä kumminkin puhutaan langallisestakin yhteydestä. Mitä vittu? Kun ei se ole pelkästään flan. Ei muuten saa. Mitä vittua? Kyllähän se pitäisi saada. Ei tää voi olla pelkästään... Saa enää nykyaikana. No nykyaikana vittu langattomia kaikki. No sehän on ihan perseestä, jos on langaton. Eli mä en saa sitä toimimaan sitä yhteyttä. Herran piakset. Tää on nyt ihan täysin outoa. Ei noissa
Vois ne kyllä kannattavissa, ei niissä on. Mutta kato nyt tuota nettiä. Mulla olisi pitänyt puutata ennen kuin mä aloitin. Kato, kun se pilkkuu tolleen 1100 toi se olisi pitänyt puutata. Ennen kuin mä aloitin striimassa, mutta unohdin se. On näissä nykyään on paskoissa. Suoraan kaapeli. Kun mä oletin, että tässä olisi. No niin, mäkin, mutta... Tää onko tää niinku... Kaikki turhat reijät. Tää yleensä toimii kyllä ihan hyvin toi, siis kun tää yhteys yleensä, mutta kun se vilkkuu tolle, niin tää rupeaa pyörimään täällä tää väliä. Niin on. Mitä vittua? Mä menin takas. Missä vitussa mä nyt oon? Mä oon täällä jossakin hornan tuutissa. Mitä hittoa? Painoinko mä jotakin vahingossa? Mä oon kipeämään uudestaan sinne ylös. Ei ruoja. No onneksi se nyt ei ollut mikään vaikea homma. Niin joo, mä otin sen jo. Miksi mä idiootti? Mä rupesin miettimään, että hei hittoa, että mä joudun kiipeämään uudestaan, mutta mä otinkin sen jo, mä otin sen jo. Että se meni vähän niinku mönkään toi suunnitelma. No joo. Tuosta piuhaa voidaan käyttää sitä meidän pakupakoneeseen. Kumminkin paremmassa kunnossa kuin toi. No meidän vanhemmat. Miksi ihmiset käyttäisi langatonta yhteyttä, kun langaton yhteys on huonompi yleensä ottaen? Mutta toi olisi kumminkin pitänyt puuta toi helvetin netti, kun tää pyörii koko ajan paikallaan toi tehtävähallinto. Kyllä se striimi pyörii tuolla, kyllä, mutta se on vaan nyt vähän ärsyttävää välillä. Katoa nyt tuota tehtävähallintoa. Taas se näyttää tiimalasia tossa. Kun toi netti on tommonen. Jos voitais puutattu tuo netti, niin se ei tekisi tota. Something nearby is sending that signal. Ai vittu, juoksen nyt helvetti. Mulla oli aikaa jäädä pysähtyä tuohon noin. Fokuspäivitys julkaistu. Nepit korvaakoparun uusi päivitys edellisen. Varo Automated Solutions kyllä julkaisi virta ongelmista rajallisesta sovelluksesta ja moninaisista kaatumisista kärsineen Aten päivityksessä fanfaarien kerran, mutta se tunnetaan sitä seuranneista ongelmistaan. Eikä se johtui valtavan markkinaosuuden tuomasta laiskuudesta tai avainhenkilöstön vaihtumisesta, mutta
Oli syy mikä tahansa, Atenin ongelmat jättävät kuluttajille tunteen, että VAS ei enää tiennyt, mitä siis asiakkaat oikeasti haluavat, joten vastaako nepit Ted Baron lupauksesta korjata kaikki. No muutaman tunnin jälkeen vain kertoo, että nepit on määrällään säätöjä, painannuksia ja todella vallankumouksellista ajattelua, joka todella avaa laitteen potentiaalia aina tarkemmasta biometriikasta, jolla voi tarkkailla perheensä terveyttä tai vaikka etsiä kadonnutta lemmikkejä tavoittamaan kodinkoneiden pianitsinnassa ja korjaamisessa. Nepit tarjoaa käyttäjille aika tavalla käyttäjän apua, ja se on sanottu jo ennen mainitsemamme 200 000 sovellusta, jotka käsittelevät musiikkia, muotia, navigointia ja paljon muuta. Täysi arvostelu tulee myöhemmin, mutta ensivilkaisulla Nepit on paljon korjannut sitä, miten Aten epäonnistui. Kommentteja. Tälleen sivuhuomautuksessa toivoisi olla ihan siistiä oikeasti, olisi tommosia fokuksia. Ja tässä on. Taasko ne muuttivat fokuksen käyttöliittymää? Minä nyt löydän yhtään mitään. Toivottavasti ette kaikki kortsun tekevää. Omistan joka ainoan koskaan julkaistun fokusmallin ja todellakin päivitän joka päivä. Ja kortsun tekevää. Baron sydät. Ai jaa. Ai. Toi oli hauska toi Baron syvältä. Oi. Miksi mä voi tallentaa? Noniin. Kiitoksia. Katsotaan miten vaikea pitkä kaala tästä tulee. Ei luoja. Fire's wasted on that machine. Punasilmä tarkkailija. Vittu mikä nimi. Täällä on tulikärpäsiä. Mä en saa mä tappamaan noin luultavasti mitään voi vesille. Tai sitten en. Jos mä onnistuisin vaikka kiertämään, niin en varmaan onnistu. Pää kiinni. Noin kohta se helppo tappaa. Kaikki tiedustelukoneet tapettu, okei. Toi oli mielenkiintoista. Joo, mä tiedän ton jutun jo. Täytyy selittää. En mä onnistu hammoin ihan hornaa. Someone told me I'd find one here. Vähän toi siistin näköistä. Paitsi kun se ei oikein reagoi. Missä se nyt on? Minne hitto mun tää mennä nyt? Tuolla arkku. Glinthawks. Better be careful. Ei. Another tall neck. Has to be the one I heard about. Something seems to have knocked the tall neck down. Maybe the current. I better take a look at the damage. Mä vaan sitten tietoa tuosta hemmetin varishaukasta, että mikä varishaukka se on. Mikä vihollisia täällä löytyy.
Mm. Hyvin. Apua. Two parts are missing. Is that what the Goldhawk was carrying? I Hey. might be able to find the parts at their nest. Vittu, en mä halua lähteä mihinkään Varitsaakon pesään. Pakkohan se on lähteä. Those Tolmec parts must be up there somewhere. I just have to get to them. Joo. Saatko nyt? Set that machine on fire. Eli kannattaa ottaa tulinuolia käyttöön. Joo, mä menen veteen. Nehän toimii varmaan helkutin hyvin sen jälkeen, kun menee veteen, niin tulinuolet. Nouse ylös. En tukea kumminkaan, mutta nousi kumminkin ylös. Antaa katsoa. Joo niin. Kiipehän siihen päälle nyt. Jaha, joo. No, kuinka pääsee se. Damn it! Apua perkele, apap. Mä oon melkeinpä kuollut. Joo. Ja sitten niin tykkään taistaa pitkäulen kanssa. Goldhawk nests. Wonder if this is where those sunken Tolmec parts ended up.
Arvokas romukasa. Perkele. Mitäs muuta tuolla on? Arvokkaita romukasoja. Mitä mä pääsen tonne? Tännekin pääseminen. Ei ruoja. Tuolla on tuollainen perkele. Looks like there's a way into the ruins there. Just gotta sneak by. Should be harder to follow me in here. Hyvin. I can't do much down here. Tää on pelottavaa, kun toi etsii mua. Kauanko se mua etsii? Noin, ei eti enää. Tässä mitä oli, mitä... Loukkuleuka, just näin. Täällä on useampikin loukku, kun ei herran tuudelle. Mä tarviin vauhtia, kun mä pärjää ilman vauhtiakin. Mikä toi on? Verusa. Nyt mä sain sydäri. Tää on aika lailla ikävä pidehtä tää. Siis tästä näin. On niinku yksi. En mä tuosta pääse sinne. Päästä tuolta mennä täältä päästä. Varmaankin jotenkin. Nyt mä pääsen tonne ylös. Oho. Tästä. Oho. Upsista. Need to search more cauldrons to know how to ride that. Joku, okei. Mitä sillä on? Mä oon melkein tappanut ilman, että en nähnytkään mua.
that part I saw back at the nest. Perkele. Se olikin noin helppo. Mutta tästä on yläpuolelle loukkuleiko. Onko se vielä elossa? On. Mitä siellä tappaa? Se on melkein kuollut jo. Ihan tulessa. Se on vielä pienessä nyt ammuksessa kiinni. Noin. Mitä se on? One down, one to go. No niin. Enää viimeinen perjantai. Mitenkä mä jätin sinne päästä? Huhhuh. Siis hengissä. Ai tuolta mitä pääsee hengissä tän toiselle puolelle. Frost is no good here. No tonne pitää mennä. Oi kun kiva. Oi, perjantai. Hyppäsin sitten alas. Ei hypännyt. Huomenta Henni. Onko se pelkästään tosissaan silleen, että se hyppinappula ei aina toimi vai? Tai yleensä niinku ohjaimella kun pelaa? Vai kuvittelenko mä vaan sen? Kuvittelenko minä vain, että se ei toimi? Noin. Aha, tuolla. Second tall with. I should pick up that part now. I should get these back to the tall neck.
kaulalle takaisin. Ai tuonne ei ole. No, nähdään sitten. Missä se pitkä kaula nyt oli? Tuolla. No. Kiitos, hyppäsit tien päälle. No, siinä on pitkä kaula, mutta tää vissiin sukeltaa, että mä saan sen. Täällä on kultaisia arkkuja. Tää vissiin sukeltaa, että saa sen korjattua. Missä se nyt on se? Onpas vaikea juttu taas löytää koko pitkäkaulan ruumis. Tuolla. Kiersin koko paikan ympäri, että löytin koko säkin. Oho. Missä se toinen osa oli? Tuolla. Kohti lienee. No. Aktivoihan se nyt. Aktivoi se nyt. Herretuudeli. Sitten aktivoi se. Noin. Pääsinkö mä yhtään lähemmäksi sitä? En mä tietenkään. Joo. Joo, se on ihan ok. Voidaan mennä yhdessä niin paljon. Mistäköhän mä pääsisin? Joo, tossa olisi tikkaat, mutta mitäs mä ne tikkaat saan siitä sitten mitenkään?
check underwater. Find another way. Hyvä, kun tää antaa vinkkejä tää Aloykin. Pisaisi putisee. Missä täällä oli se? Vakasyömällä on monenlaisia tehosteita. Tuolla on portaat. I should be able to jump onto the tunnel from here. Joo. Meni jo. Älä odottaa, että tulee uudestaan. Serviksellä voi seurata. Ja jos sä Serviks vielä oot täällä, niin kiitos seurauksesta. On niin pitkä kala astua tänne näin sieltä. 90 seuraajaa. Se on jo aika hyvin. Hankisin, kun saa sen määrätyn määrän seuraajia, niin mä ajattelin, että mä hankkisin sen itemshop-koodin. Mä vaan tiedän, että jos toivottavasti mä silloin striimaan porttia. Ui. Made it. Now to climb up to its head. Että en mä saa sitä, jos mä en striimaa sitä, niin en mä saa tietenkään sinne porttia. Nyt mä en näe mitään. Yes. Aika hurtoisa kaveri. No niin, avashan se sen alueen. Mä katson mitä helvettiä. Ai. Aika pienen alueen se avasi tolla. En voi muuta sanoa. Niin, San Franciscohan on saari. Nyt vasta tajusin. Ai.
Tuosta on useampi pitkä kaula sitten, kun toi noin pienen alue avasi. Ai, kutisee. Mutta joo. Haluat tukikohtaan. Voisin palata tukikohtaan ihan hyvin nyt. Missä se tukikohta nyt sitten on? Mihin mä oon palaamassa? Tuolla. Nyt mä en vois palata siihen tästä, kun mitään mennään eikä nuotiolla. Mistä mä löydän nuotion? Jaa. Miettiä näitä sitten vähän myöhemmin. Tuolla on yksi nuotio, mutta pitäisi olla jossakin lähemmälläkin olla nuotioita, herra vieksyt. Tuolla ainakin on nuotio kyllä, mutta... Oho. Älyttömän pienen alueen se avasi. On iso homma ja älä on älyttömän pieni alue. Mitäs nyt mennä tuohon päälle? Mitäs tuohon päälle kiivetä? Nyt mä voin mennä suoraan maihinkaan yhdesti. Mä pääsen pois täältä. No joo, ihan sama. Katon mistä mä pääsen pois täältä vedestä. Just tuo ranta. Saappaista ne vettä. Totta kai. Yhdistä mikä? Oho. On se jonkun helpotin kalan saanut missä. Joo, vittu loukuleukoja saakeli lisää. Juovipassi. En mä nyt tulinuolilla sammu. Tää lähtee metsästämään. Miten mä ajattelin ton kiinni saa? Noin. Passin vuoto. Oho. Vasamalaukun sai kohta. Jos mennään työpöydän luo. Tuollahan se työpöytä on.
Mikä pussi se oli? Mikä pussi? S. Metsästäjässä ja resurssipussi, ansalankapussi, Vasamalla tossa. Kukin höyheniä. Voi herra. Sormikäs. Täysin päivitetty. Okei. Niin se on tää saakeli alkaisella tarkkuus mitä niin. Voisin tietysti pistää noita saakin kätköön noita aseita. No, ettei ne häiritse mua. Varastoi. Toi. Salmasiippuri. Tää voisi olla ihan mielenkiintoinen kyllä. Katsotaan nyt tätä. Tämä pystyn päivittämäänkin jopa. Askari. Mitä paikkaa mulla oli käytössä? Onko toi niinku ainoa ase, missä mulla on laudapettä? Katsotaan. Minkälainen tää salmi? No. Minkälainen tää salvasinpuriase oli? Okei, tommonen. Se voi olla ihan hyväkin. Tietenkin. Voisi kokeilla. Tässä mulla kätkä. Ei mulla varmaan mitään muuta on, mitä mä tarvitsin, paitsi tyhjenevä. Pisteli piikkejä. Noin. Värikäs höyhen. Parisaukan nokka. Joo.
Noin. Ai niin joo, mutta niin kuin niin, mulla on vähän kuin Stop looking already. ettikö se nyt ihan rauhassa, niin mä etin itteni ton tukikohta. Etin itteni tonne tukikohtaan, juu. Eikö sitten sanottu eka pakata ja sitten käydä suihkussa vasta? Toivottavasti teille tulee mukava reissu siellä. Welcome back. There we go. More data for the dome. Ketä valitsin? Good choice. Mhm. Oho. Tossa. Sellainen tää on tää San Francisco. Nyt tullaan San Franciscossa. Aloy, I know your experience in Thebes was unsettling, but we have a new problem. Did something go wrong with Beta and the rig? Will we be able to transport you to Gemini? The rig is complete. The problem is Hephaestus itself. It has accelerated its proliferation throughout the Cauldron network, increasing its power. But with your sub-functions restored, we can still succeed, right? Correct, but the net effect is that absorbing Hephaestus will take longer than previously calculated. How long? Even with Omega clearance, my current estimate is that the merge will take 35 hours. And each hour increases the risk of detection by the Zeniths. Two cores. Two overrides. What if the merge were carried out by two clones of Elizabeth Sobek, both armed with Omega clearance? How long then? Half the time? Hephaestus would be unprepared for the simultaneous labor of two operators, in addition to obvious synergetic efficiencies. Calculating. It would reduce the merge time to approximately 4.5 hours. Okay. Varl, it looks like we're gonna need Beta at Gemini. Do you think you can convince her? I don't know, but I'll try. What about our diversion? Are the pulse generators ready? Only a final test remains. I am confident that if fired in proximity to other cauldrons, the pulses will mask our activities at Gemini from the zeniths. Good.
As long as Aaron can operate one without shooting himself in the face. Aloy, you better get down here. Beta's in bad shape. Okay. Mä haluaisin kyllä jutella sen kanssa, niin mä menen sinne. Aloy, I believe Varl is still waiting for you, outside Beta's room. I know. I just wanted to talk about something else first. As you wish. How's Alva settling in? As soon as she arrived, Alva was eager to study the data in the archive. A particular file soon caught her attention. Information about a machine assistant devoted to keeping living spaces neat and orderly. I informed her that once I am empowered with the abilities of Hephaestus, I may be able to design such a machine. I'm sure she'll like that. So our plan to capture Hephaestus. Ei. Which is why... Correct. While you were gone, Beta constructed the transport rig and pulse generators. When we get the... Mä aloitan Not quite. Because tän alussa. And during that time... Correct. The energy... And then we'll have... Katsotaan nyt. So our plan to capture Hephaestus. Let's go over it again. As you wish. Thanks to Beta's test, we now know that Hephaestus will not respond to your alpha clearance. Which is why I got Ted Farrow's Omega clearance. Correct. While you were gone, Beta constructed the transport rig and pulse generators. When we get to Gemini, I will need to be installed on one of the facility's cores. The second core is for Hephaestus. Using Omega clearance will allow you to trap it. And then you'll be able to absorb it. Not quite. You will need to manually remove Hephaestus's malicious code before the merge. How long will that take? Because the work will be split between you and Beta, it will take approximately 4.5 hours. And during that time, the others will create a distraction for us using the pulse generators, right? Correct. They will each take position at a cauldron door and fire off their device. The energy surge should mask our activities until the merge is complete. And then we'll have everything we need to defeat the Zeniths. Sounds like a plan. Mä käväsin vessassa. En mene vielä vessaan, kun tässä on varattu. So I, found Thebes. What do you think Ted would have done if his life extension treatments had worked? It seems he convinced himself it was his duty to guide future humans. Given the tribal nature of new humans, and his ability to use Omega clearance on the terraforming system, I imagine he would have convinced one or more tribes to worship him as their patriarchal deity. Okay. Yep, glad that didn't happen.
Aside from Gaia Prime and Thebes, there was one other underground facility that was sealed before the Pharaoh Plague reached it. Elysium. The place where Zero Dawn staff and their families went to live out their lives. Do you know what happened to it? Elysium was designed to provide life support for 100 years. My data indicates the facility went offline well before then. Did the Pharaoh Plague find them? Unknown. My connection to the facility was abruptly severed. Just joo. I'll be off. Farewell, for now. Joo, mennään sitten puhumaan parille. Mä voisin höpytellä vähän. Oho. Voidaan me puhua. Welcome back. Good to be back. Have you met our new Quen guest yet? I could barely keep up as she gave herself a tour of the base. Varl gave her a new focus. Though when he told her she was free to access all the data we had here, she turned so pale I thought she'd faint on the spot. We showed her to the archive room so she could see for herself. She hasn't left the place since. Sounds like Alba. Oh, I also wanted to give you this. For helping with the land gods. Plain song is in your debt. Thank you, Zoe. You deserve much more for all you've done. May the land always bloom in your steps. And yours? How are things with everyone? Slightly quieter. Aaron's been busy scouring data on his newest obsession. Apparently the old ones wrestled machines as some kind of performance. Called it metal versus meat. A must-see battle between steel and flesh, as Aaron likes to put it. You'd think we have enough of that going around as it is. Read anything interesting lately? I found out the old ones use leaf infusions like the Utaru do. Tea, they call it. Apparently it helped soothe them. That and some sort of scented wax they used to cleanse their aura. Plus something called bubble baths. Me, I think I'll stick to singing to calm. How to go with the chorus after we fix the land gods? They were shocked when I told them that our lands would soon be on the mend. I thought Fane's eyes would pop out of his head. But of course they had no choice but to take it as good news, even if it meant all their preaching about meekly accepting our doom was exposed as rot. To be honest, I found the conversation to be highly enjoyable. I'm glad. You deserve it. They're lucky that you never gave up on saving them. No. I need to get going. Right. You've retrieved the Omega clearance. That means we'll be going after Hephaestus soon. I'll make sure my gear's ready. There she is. Heard you had an interesting time at Thebes. Maniacs, lava, what's not to like? I'll remember that next time I go traveling. At least I got what we needed to trap Hephaestus. Good thing I got my gear ready then. Have you spoken with Alva yet? Yeah, when she's not reading the archives like a giddy kid drinking her first ale. She took to that new focus quick, that's for sure. I gotta say, I'm a little jealous. But I can see why you two hit it off. You look tired. Ha! You never want to hold back, are you? I've just been making sure that I got everything down for this mission of yours. I wouldn't want to be the usual screw-up out there. You'll do fine, Erend. I should get going.
as soon as you want us heading out to those cauldrons. I'll give you the heads up. Just näin. Onks täällä? Täällä oli vissiin... Mulla ei oo ketään. Missäkään se taas oli se? Tuolla. Aloy, well met. We've been briefed on our mission, and are ready whenever you wish to head to Cauldron Gemini. Have you spoken with Alva? The Quen is peculiar. Nothing like a Tenakth. Her mind is sharp, that much is certain. But it's hard to imagine her surviving in the wilds. Trust me, she's tougher than she looks. I will take your word for it. Pitäisikö tuolla hakea se käsi ennen kuin... How are your studies going? I wanted to learn more about the world of the Old Ones. And? The arrow Gaia said you went looking for, and learned about the plague of machines he unleashed. To think that the ancient world was wiped out by... a mistake. A single miscalculation. There is no glory or honor in such a fate. Only hubris. And pointless death. That about sums it up. I have to go now. Then do not let me keep you. Missäkö se avaa? Mikä alvaa? Mikä se nyt on? Mä olisin pitäisi katselemaan senkin kanssa, mutta mä olen hajokaan missä se on. No. Mennään nyt tonne. Aloy. I tried, but it's impossible. I don't think anything will convince her to go. We don't have a choice. Good luck. Beta, you have to come with us. It's the only way. It's one mission. The most important one. We need you. Tell me why you won't go. What if they take me back? Alone, in a cell again. Their slave. Forever. Varl and I will be at Gemini too. I'll protect you. As soon as we get Hephaestus, we'll come straight back here. The Zeniths aren't going to find us. You don't have to be afraid. No! You can't protect me. Nothing can protect me from them. I told you from the beginning, we'll never beat them. It's hopeless. On mahdoton tyyppi. Beta. Leave me alone! You don't understand! You're right. I don't understand. We have the same genes, the same mind, the same heart. So why can't you find the strength to do what has to be done? Like Elizabeth would. Don't you think I've thought about that? I don't know what piece of Elizabeth I'm missing. I don't know what you have that I don't. I looked through all the data from your focus. You were raised as an outcast, shunned, and isolated just like me, so what's the difference? What's my defect? Beta, you don't have a defect. Beta, look, it's not a piece of Elizabeth.
The difference is, I had him. Frost. He raised you, trained you, but he was never warm or loving. The day he died, the day he gave you that charm, he was going to abandon you. He wanted me to embrace the tribe. But then he gave his life for mine. He loved me in his own way. And that was enough. What did it feel like? It was like having a strength that was always there. It's still there. Even now I hear him in my head when things get bad. When it looks impossible, look deeper. And then fight like you can win. Tuleekaan noista vihdoinkin ystäviä. You don't have to go on the mission. We'll find another way. I'll go. You said you'd try to protect me. I believe you. But you have to promise me one thing. Yes, of course. If it goes bad, if the Zeniths find us, I don't want to be their slave again. Do you understand? Okay. Promise? I promise. I could use as much time as you can give me to study up on the merge, to make it as efficient as possible. I'll be ready when you are. I swear. No niin, vihdoinkin. Koska tulee ihminen. Aloy, whenever you're ready, come speak to me and I'll ask the others to make final preparations for the mission. Tuolla on joku huutomerkki. Pizza? Apparently it tastes worse the longer it takes to be delivered. Or something like that. Hey, I thought I'd check in before leaving for Gemini. Are you sure we shouldn't be checking up on you? Whatever went on between you and Beta sounded intense. Not that I'm judging. Forge knows all the screws flew loose every time Mercer and I fought. I think we'll be fine from now on. I'm glad to hear it. Anybody take you up on that ale you brought yet? Zoe can't stand the smell of it. I tried Alva, but I don't think she knows what taking a break means. And I'm not putting Varl anywhere near that stuff after that victory party in Meridian. What about Catalo? Ah, now there's a man that can hold his liquor. Pretty sure we downed half a keg. We had a good chat, I think. After we get Hephaestus, we'll be taking the fight to the Zeniths. So, no more reading. Ah, it wasn't that bad. Not really. Besides, going through all that data helped me realize something. You know, the soldiers, the ones that fought the Pharaoh machines so Gaia could be built, they were fighting a battle that couldn't be won. Not with all the weapons in the world. I think most of them realized that, whether anyone said it or not. They still did it, though. They bought time for all the eggheads working to save the future. Our future. As long as I can do that for you, I'll consider myself a success. Thank you, Erend. I'm glad you're with me. Okay, enough. I'm gonna get emotional. I should go. That same here. I got a date with a cauldron to prepare for. Aloy.
Everything okay with you and Beta? It sounded like you guys had a, lively conversation. We just had a lot to talk about. Does this mean she's coming with us to Gemini? It does. I hope you're ready to rein in the most stubborn AI of all time. That's what all this was for, wasn't it? Hephaestus won't go down quietly. Hephaestus is just a program that's lost its way. We are fighting for our survival. I can always call upon the goddess if you're nervous. Funny. You were right, you know, about keeping Rost's memories buried. I guess part of me thought he was holding me back, because he wanted me to be a Nora. But the truth is, he gave me a lot. And I took him for granted. He was a good man. He raised you well. I hope firing off those pulse generators will be enough to distract the Zeniths. It'll work. It has to. Always optimistic, huh? Nah, just stubborn. It's a good quality to have when dealing with you. Yeah, right. Any last findings you want to share before leaving? Not really. Though I've reached a decision. Oh? When we put Gaia together, I want to return to the Nora. Spread what I've learned. You think they'll listen to you? In time, I believe so. If anyone can make it happen, it's you, Varl. Once Gaia is back up and running, I expect you to put all your training to good use. The seeds have been planted. All they need is a chance to bloom. What? I thought that was pretty good. Zoe liked it. I'm glad you and Zoe found each other. Don't forget, you're to blame for that. What will you and Zoe do if you go back to the Embrace? I hope she'll come with me. At least for a while. And I'll go with her to Plainsong too. She'll probably want to talk to her people about all this as well. We'll figure it out. I know you will. How does everyone seem to you? Anxious, but ready. I heard Katalo ask for Alva's help with his pulse generator. And I know he's been helping her with a few fighting techniques, just in case. I hope they aren't needed. Like I said, just in case. I'm glad you're coming with me, Varl. Sure there's no urge to run off alone in there somewhere? No more running. Joo, mä en sano mitään. Kato, se on tehtäväkin sillä alapuolella. Hey, we'll be going after Hephaestus soon. You good with the plan? I've already got the location of my assigned cauldron. Good. I heard you and Beta had a talk. News travels fast. It wasn't exactly a quiet conversation. There were just things that needed to be said. A healthy crop to those who clear the weeds between them, as the Utaru say. You look like you have something on your mind. We're going to war soon. And war is something I promised myself I'd left behind in the Red Raids. But the more of your data I go through, every voice I hear, every word I read from her ancient past, it makes me realize just how much life was given so that ours could flourish. Fighting for that gift, it's our responsibility. If we fail, it was all for naught. Helps to know you're not alone. For a moment there, you sounded like Varl. I don't know what you're talking about. Joo, I should go. As soon as you intend to leave for Gemini, you'll hear about it. Mä lähden Keminin kylvässä sitten. Aloy! Right to work, I see. There's just so much. I mean, we knew of artificial beings that served the ancestors, but Gaia? Oh, she's amazing!
And you, a true reincarnation of an ancestor. Genetically speaking, of course, not like the, late CO. And there's more ancestors out there, returned from beyond the stars. Of course, they're trying to kill us, which is not great. And Eric Visser is with them, which is disturbing. And then there's Hephaestus, and... Okay. How about we take it one step at a time? You're right. I also owe you an explanation for everything that happened at Landfall. Oh, and if you have a moment, there's something I could use your help with. You mentioned the reason you came here was to help your family. Your sister... Her name is Alika. Our parents are commoners, peasants, really. When I passed the divination exams, they were so proud. It brought honor to our family and increased rations. Only Alika begged me not to leave for the research academy. Why? What happens there? Alika knew that once you enter, you're not allowed to leave or see anyone, not even your family. Unless you can get special permission and an escort by an overseer. It sounds harsh. Like the focuses we keep, diviners are few in number, and the Empire is, well, fearful that outsiders will try to steal our knowledge. Last time I was allowed to see my family was just before our voyage here. Because of my position, I was able to get them refuge from the floods within the capital. But if our crops don't recover soon, they'll starve to death along with everyone else. I promise I'll do my best to make sure it doesn't come to that. The ancestors, is that what your people call the old ones? Yes and no. The ancestors are the greatest of the old ones. Those whose legacy taught us agriculture, medicine, warfare, leadership, and patronage of the science and arts. The CEO called Elizabeth Sobek an assistant. What's that about? Right. Well, any old one who has made minor contributions or worked extensively under one of the ancestors is called an assistant. That's how we thought of Sobek, until we met you. Our limited access to data past the late 2040s has obviously misinformed our view of the past. You said you owed me an explanation for what happened in Thebes. I'm listening. Right. I'll start at the beginning with the CO. He was an Imperial, the Emperor's nephew, in fact. As such, he sponsored many diviners to search the legacy for anything that might help the tribe, and himself. He took a special interest in anything related to Ted Faro, whom we consider the greatest of the ancestors. Ted Faro, revered ancestor. That's tough to take. I know better now, of course. Anyway, the diviners discovered that Faro spent a great deal of time in San Francisco. In fact, many of the most important ancestors did. So the Emperor's nephew convinced him that an expedition across the ocean might solve our most pressing problems. If only we could find the right data in this fabled city. Perhaps we could roll back the floods and storms that threatened our people. The Emperor declared that all the tribe's resources be poured into this endeavor. Dozens of ships were built, scouting missions were dispatched, and the Emperor's nephew was named CO, one who wields the legacy for the good of the Empire. The living embodiment of Ted Faro, a renewer. It may seem strange now, but for a time, he carried all of our hopes. We really believed he would save us. We had no idea just how perilous the journey would be. You said the expedition across the sea was more dangerous than you thought it would be. What happened? We lost most of our ships to hurricanes, and scores of soldiers perished to hunger and disease. And that was before we even hit the coast. Once we landed, machines ripped our patrols apart, and we struggled to replenish our rations. There were bright spots, to be sure.
We found Thebes and the greenhouse. But nothing improved the CEO's mood as his dreams of saving the tribe were slowly dashed. He became more and more obsessed with Thebes and what lay behind its door. And more convinced that the title of CEO was no mere honorific. You heard him, spouting nonsense about Pharaoh's essence and some kind of becoming. We knew these weren't the words of a sane man, but he was quick to put any who spoke out in front of a firing squad. What a great guy. The Quen are wrong about many things when it comes to the legacy. I can see that now. But what the CO became was a complete perversion of what principled diviners stand for. The pursuit of truth. I'm sorry you had to endure his madness. I'm just glad it's over. For everyone. So, Bohai, your overseer. Will he run things better than CEO? He won't execute people on a whim, if that's what you mean. But he's hardly a paragon of integrity. I can't tell you how many times he took credit for data in the legacy that I uncovered. The best thing I can say about him is that he can be trusted to always do what's best for him. Yep, sounds about right. Back at the greenhouse, you spoke of knowledge forbidden to your people. Diviners are meant to seek out the truth in the legacy, and many Imperials sponsor them in the hopes they'll find something the Empire can put to use, thus gaining favor with the Emperor. But the Board of Overseers claims certain truths are detrimental to the stability of the Empire, like discovering one of our revered ancestors ended the world. That is why diviners are only allowed to access segments of the legacy. Only overseers can view it all. It ensures that any heretical data can be contained and retrieved before it can spread. What happens to diviners who break the rules? I never had the courage to ask. You mentioned Eric Visser? How do you know about him? The Zenith who tried to kill you? He is known to the Quen as the Protector. Combing through data related to his work led us to breakthroughs related to weapons and military tactics. Knowledge our rulers used to conquer and expand, to become the empire we are today. That's why he's one of our most revered ancestors. But, based on your encounter with him, it appears he's even more ruthless than we ever imagined. Yet another distorted interpretation in the legacy. Well, at least you're piecing together the truth. If only the overseers back home would do the same. Beta mentioned other Zeniths. Tilda, Verbena, and Gerard. I'm afraid I don't know anything about them. Whatever legacy they left behind, the diviners haven't recovered. Must be strange to think that some of the ancestors your tribe reveres are still alive. And here on Earth, right now. Yeah, it is. Part of me's curious to know who else besides Eric Visser might be among them. Maybe Nikita Arand? We call her the Spark. The legacy tells us she brought unlimited energy to the old ones. Or Sung Jiao, whom we call the Healer. It is said she found new ways to extend the ancestors' lifespans. But my curiosity fades when I think of how different our view of Visser was compared to the reality that you experienced. Perhaps it is better not to know. I see you've been using your new focus. It's been fascinating. So much better than the version the Quen have. What would have taken me years to sort through, like the database you helped me recover, with this, I've been able to establish search parameters to speed up the process. This could revolutionize how diviners analyze the legacy. That is, whatever part of it the overseers would actually let us study. You wanted data, you'll find lots of it here. A diviner has never had this sort of unsupervised access to archives such as this. And
knowing you, I suspect there is much that would normally be forbidden held within them. But I was sent here to help you. I would be remiss to ignore any truth laid before me. Maybe it'll help the Quen find their way back to the path of truth. Any more data catch your eye? All of it? I have so much to study up on. Years, actually. I'm particularly interested in the Odyssey. We knew the ancestors had made it to the moon. In fact, we theorized some of them had settled on it. But Sirius is way farther than that. And we thought journeying across the ocean would be the feat of a lifetime. The sheer calculations needed for space travel. It's overwhelming to think about. Even so, the Quen are way ahead of other tribes when it comes to understanding this stuff. Where I grew up, everyone thought that stars were sparks that rose from a fire lit by the goddess to guide us through the night. I imagine you don't know anyone here that well yet, but they're a good group. It's funny because one of your friends is, well, another you. Not that you are the same person at all. I mean, you are, as in, you're both genetically Elizabeth Sobek, but even so, you're different. We grew up very differently. But sometimes different is good. Yes, of course. You mentioned there was something you needed help with? Yes. So, as I was sifting through data from the greenhouse, I found references to an old world system back in the Great Delta. It's called Leviathan. My people discovered it decades ago. A sprawling network of river gates and a labyrinth of underground tunnels. The legacy revealed that the old ones used it to control flooding. But we've never gotten it to work. The whole thing is shut down. But the data from the greenhouse mentions the research facility where Leviathan was created. It's in San Francisco. Another Pharaoh facility? No. Leviathan was a project by Eileen Sasaki, another ancestor. So the legacy tells us, anyway, if we can acquire that data, we might be able to fix the system back in the Great Delta. Every year, my sister gets terrified when the long rains begin. With Leviathan, maybe she won't have to be. Okay. So, where in San Francisco is this facility? That's the thing. The data doesn't say where, exactly. But one of our diviners has been exploring the ruins. He might know. Would you come with me? I have a feeling that wherever this facility is, well, you're much better at fighting machines than I am. Of course. I'll let you know when I'm in landfall. Thank you, Aloy. I hope everyone's been treating you okay. Oh, yeah, of course. They've all been extremely welcoming. And they share the knowledge they learn on their focuses with each other freely. It's refreshing. Back home, diviners can only share data with the permission from the overseers. Sounds restrictive and stifling. Yeah, you are not wrong. Have you spoken with Zoe at all? A little bit, but I did hear her singing with Varl not too long ago. I don't think they noticed. Zoe seemed so free when she did it. Like every emotion she had was taking flight in song. And she looked happier because of it. I felt so dull and nervous in comparison. You should ask Zoe to teach you sometime. About Utaru music. Maybe. If you need anything before heading out to the cauldrons. You have nothing to worry about. Gaia's explained your plan in detail, as expected from such an efficient AI. I've even received some very, succinct combat advice from Kotalo. You know, in case the Zeniths show up. What kind of advice? He, told me to run. We'll even the odds soon enough. On se I should go. Of course.
Before you do, is everything all right? It sounded like there was an issue with Beta and the mission. Not anymore. We just needed to talk some things through. To understand one another is to embrace truth. And, like I said, I'll let you know when I'm in landfall. We'll find the data you're after. I appreciate it. Kaijan kanssa mä en mene vielä puhumaan, mutta... I'm telling you, the old ones put blades on their feet and... Mutta... Nyt kun aina etin sitä kotalloa, silläkin on huutomerkillä tietysti. Interesting. Aloy, are you well? Had a bit of an issue with Beta. It's better now, though. I'm not surprised. Really? Why not? I once knew a warrior who discovered he had a brother late in life. It was deeply uncomfortable for him. Did he ever get over it? In time. But not before the two siblings nearly killed each other in a single combat challenge. Well, at least I avoided that. You nervous about the mission ahead? If I live, it will be in victory. If I die, it will be in battle. What matters most is that you achieve your objective. I'll do my best. Think you're ready to put all your training to the test? I am Tenakth. I am always ready. I should go get ready. I await your orders. Jos mä kävisin nyt siellä vessassa, kun se vessa on vapaa. Know exactly where to hit us. So, our enemy is immortal. Most of my people don't survive past 30. The world is in peril, and we fight amongst ourselves. Mun mieltäkin ottaisi se kotallon käsi. Tääkin ottaisi mun mieltä. Ton kyllä voisi yrittää tehdä. Kun se voisi olla ihan kiva, jos sillä olisi toi käsi, niin se voisi olla hyötyä tossa. And dirt. Don't forget all that dirt we had to bring in. I think it looks nice.
Felt cold enough for a snow. Onko tää taas uusi toi? Mikä se nyt oli? Ei kyllä oo. You look geared up for battle. Always a smart choice. Ei näköjään ollut. If you walk by, you'll miss out on a good trade. Minne siis pitää mennä? Tonne. Haa. Ai. Siinä on aikamoinen matka. Tiedän, ei kerpa. Onko se missä lähempänä nuotio? Tossa on nuotio. Noin. Timskuu! Oho ja. Wow. Niin. Se on vähän lähempänä sitä. Mikä toi jo? Mä en tiedä, haluaa tietää mitä toi on. Take much damage from purge water. Mitä mä sen ohiin vai? Timsku, älä viitti haukkua. Siinä on vieläkin aikamoinen matka. Tuolla on suoja. Sinne vois mennä. Käväsemään. Petomainen kaivautuja. Kuollut petomainen kaivautuja. No ei oo mitään kivoja. Otan vittu kaiken mahdollisen äärikääntiä, että tässä selviämiseen. Niin. Mitä? I'll stash this away for later. Kivi. Tuolla suojassa pystyy tallentamaan. Otit sä mulle? Wow. Aikamoista maastoa. Joo. Ei perkele, älä. Nyt mä tiputtaudun alas. Ei nyt haittaa sinänsä, mutta... Mikä paikka toi on suojalla? I'll save this for a dyer. Tää on kyllä aika uutuinen paikka suojalle, se ei voi muuta sanoa. Pit. Noniin, voisit sä kiivetä sinne? Älä jää siihen jumiin. Ei liiku mihinkään suuntaan. Sen takia se aloittaa alusta, kun se ei saa tehtyä enää mitään, kun se taidot ei riitä. No. Noin. Tykkään liikkua päivässä aikaa enemmän yöllä.
Ja sitten, ups. Noin. Sitten niin jatketaan matkaa. Mä tein tiedätkin. Mä olisin tietenkin voinut näitä taitoja katsoa. No, selviytyjä. No. Joo, toi on kyllä hyvä, toi on juovuttu nopeampia juoda. Noin. Toivottavasti mä nyt kuolen, että mä joudun laittamaan uudestaan. Mikä tuolla? Ei mä näe mitään. Siellä joku siellä on kyllä. Mä käydä katsoo sulta sen, mikä toi nyt on. Tuntipä asutus. Joka täältä uusia tehtäviä. Noin. Mielenkiintoista. Outlander, are you in need of supplies? En tarvi supplies. Elohopea nousee. Huonoja uutisia. Tulokset ovat saapuneet ja virallisesti puhuen ei onnistu. Jopa viimeisellä kaivopotteja ja tekniikoita käyttämällä höyryjen myrkyllisyys ylittää IYM:n määrittämän rajan 21%, mutta kuuntele. Pinnanlaataisen läheisyydessä on runsaasti sinoperia. Kaiken tämän ajan jälkeenkin rakentamisen ja puhdistuksen pääkustannukset olisivat aivan budjetissamme ja ilmailualan tarvitseman nestemäisille peilidiesille trendaa meillä on suotuisesti. Puhumattakaan Tiomersaari-rokotteen markkinoista. Kaiken kaikkiaan elopean hinta on noussut 12% pelkästään tällä vuosineljänneksellä. Tunnen kolmannen osapuolen, joka voi auttaa myrkyllisyystietojen kanssa hienovaraisesti ja luotettavasti, eikä mitään surkeita muutoksia voisi lopulla, vaan käy kattavan muutokset läpi. Tietokannan hän ei ole halpa, mutta ei täysin hintansa väärti, kun saamme siihen homman pyörimään. Tämän tili on liian hyvä jättää käyttämättä. Kerro mielipiteesi, Dave. Okei. Sellaista. Mikä sä oot? Luomotyyppi. Ylhäälläkin on joku. Ruokaa. Tämmönen paikka täälläkin. Mikäköhän tuo kovero on? Joo. No tuonne päin. Tää on vähän sekavaa. Sekavaa, että mihin suuntaan pitää mennä. Urmeen merkki. Hemetti. No niin. Nyt pitää muka kiertää jostakin. Mennään tuolta vaikka sitten. Mikä tää jyminä täällä on? Mikä paikka? Ai tää on se kovero. Nyt mä ymmärrän, mistä on kyse. Nyt se pistää mut kiertämään vielä isomman kierroksen. Ei hemmetti, nyt varmaan lähde kiertämään.
Joo, hyvä oikea suunta kyllä joo. Kartta on kyllä aika omituinen välillä. Suoraan sanottuna. No just näin. Täälläkö me mukaan oltiin silloin talvella? Kyllä vähän omituinen tää. Kuka me tuolla oltiin? Siis minä ja Paati ja mikä, tai siis Aloyhan se minä vaan Aloy. Me tehtiin sellainen, tai sitten tehtiin vähän eri lailla, että ne ei tarvinnut matkustaa silloin sen tehtävässä, mitä mulla on silloin viimeksi. Sitten ne pitää matkustaa. Take us to a dire later. Hyvän näköistä. I can use shock ammo. The Zenith Lab's around here. That's where Katalo said we'd find what he needs to build himself a new arm. I should let him know I'm around. Hey, Katalo? I'm at the Zenith Lab. Ready to come over? I'm on my way. Aloy, I appreciate you meeting me here. I'm happy to help. Did Gaia mention where exactly in the Zenith Lab we'd find what you need? She mentioned the chamber where you found Beta, and the database that lies within. She said it'll help us find the knowledge and components I require to build a new arm. At least we know where to look. We will have to be quick about it, in case the Zeniths are watching. Understood. Ai otammeko lähteä sinne sitten? The lab's up this way. Yhdellä kädellä onkin varmaan hyvä kiivetä. You okay? I got this. Machines. They're scrapping the specters for parts. Should we dispose of them? Or we can sneak past them. Your choice. Should save my plasma ammo. Use something else. Minähän nyt ollaan menossa sitten. Mennään. Jos me onnistutaan, niin me mennään kyllä ohi. Mä kyllä olin valmis menemään vaan ohi. Mä en tiedä vaan onnistuuko se.
guess Hephaestus was busy making hunter-killers. Oliko tää vielä muita? Tuolla on vetamainen kipikiitä, ei jumalauta. Tuon ohimalla tää voisin kyllä mennä vaan ihan niin piilossa. Hello. Joo, ei kiitos. Joo. The anime did this? Hard to believe, but yeah. Pass. Just gotta keep low and quiet. Tänne pitää siis mennä. Minne se nyt me ollaan menossa? Tonne. No niin, no niin. No hemmetti, hyppäähän nyt sinne. Tonne päin. No ihan hukas. Enemies up ahead. Oh fuck. Plasma's wasted against that machine. Oikein kiva. Tää onkin niitä lempijuttuja. Mitä se saat? Okei. No. We better get a move on. The room we found Beta in is up ahead. Lead the way. Hyvä tietää, kun tiedä pysyä hiljaa jossain vastauksessa. Tai hiljempaa. Oho, se kuoli jo. Onneksi mun ei tarvitse yksin niitä vastaan. We're here. Now we just need to find a way to access the database Gaia was talking about. Käyttömateriaalia vaikasta huoneesta. Varl mentioned you found Beta in one of those pods. I would hate to be locked up inside such a thing. There's barely room to breathe. Kohtalohan se olikin, mitä mä etin.
Täältä piti niinku löytää. I think I found what we're looking for. Let's hope it holds the answers we seek. I'll download the database to your Focus, so you can search through it later. What about the components? They should be somewhere on the... Spectres! Oh fuck. You've underestimated me. Voi herran tuude. Tulkaahan tänne päin sieltä. It's down. Ai vittu. Oh fuck, kivari alas. The Zeniths might send reinforcements. We need to finish up and get out of here. The components should be somewhere on the second floor. I'm right behind you. Hei muuten, mikä mun taso on? Helppo. Perkele. Mä mun pitää normaalin tason, kiitos. Mä en tykkää tästä paikasta. Tämä paikka onkin stressaava. Kierrä se ylös. We need to search the entire floor. I'll keep a lookout. Don't want any more surprises. Good idea.
A vent. Might be a way out of this room. Saatana. Missä aukko? Tuolla. Noin. Tuo on avattu, mutta onko täällä muuta? Ei. Täällä vissiin mitään on. Paitsi. Kukaan näyttäisi olevan. Mulla oli mitään kiire, mutta ei kumminkaan mulla ole mikään kiire mihinkään. No. Joo. The components have to be here somewhere. Mä pääsin täältä pois sitten, kun tänne menee. Joo, onkin mä aikaisessa suunnassa. Ehkä. Mä en tiedä, miten pääsen pois täältä sitten. Mä oon nyt tuoksi tää on sellainen sokkela. Oho, tonne päin. Meni väärään suuntaan. Mistä? Olis mä niinku takaisin sinne, mihin mä aloitin, voi Herra Jeesus sentään. Nyt tuleekin samassa paikassa vielä. Mun mielestä mä oon edelleenkin samassa paikassa. Please tell me the components are in there. Gotcha. I should go back and give these to Kotalo. Yes.
Oho, siinä. Valmiiksi pureskeltua. 18.1.2065. Claire. Olisit ollut kanssani Zero-Rapinin palvelussa. Joka tämän diilin neuvotteli meidän kanssaan oli Nero. Läjä vanhaa teknologiaa, joka kerää vain pölyä varastossa vastineeksi koko ihmisen tietämyksen kopiosta. Siinä vasta hyvät kaupat. Sitten tyyppi, joka johtaa ja aliohjelmaa Patrick Lane. Sitä melkein näki tuikkeen hänen silmissään, kun hänen pommitti meitä ja jatkuu kyselyksille eksogeenien kammioiden rakenteesta. Se olisi kun se heilutunut hänelle kissan milttua. No kuitenkin ne pyytävät kissatilaa ravinteiden kuljetuksesta. Johtoporras on antanut luvan, joten tämä lähetä kaikki mitä meillä on. Patrick Lane varmaan kusee huutuinsa silkasta ilosta. Okei. You found the components? See for yourself. You have my thanks, Aloy. Something wrong? I was just thinking about what it will be like after I build the arm. Will I feel different? Whole again? Idle thoughts. They can wait until we're back at base. You go on ahead. I might want to take one more look around, in case there's anything useful. Very well. I look forward to putting what we found to good use. Walk with the 10. No, musta tuntuu, että mä lähden kyllä pois täältä. Tää paikka hirvittää mua. Vaikka täällä olisi kyllä varmaan vaikka mitä tärkeää. Missä on lähin nuotio? Tossa. On tonnoin. That machine was built to kill hunters. Älä tuu tänne päin. Hän haluaa taistella sua vastaan. Mulla ei mitään järkevää syytäkään ruveta taistelemaan sun kanssa. Otetaan se... Mitä se kulkee. Tota vastaan ei mitään järkevää syytä ruveta taistelemaan. Miksi taistella turhaan? Sarvaatikin sinne painaa äänetön isku. Sarva tekee syyhyä. Nyt se ei kuole siitä äänettömästä iskusta. Se on tuolla alempana. Oh-oh. Tää rotat vaikka etsimästä. No niin, vihdoin. The snow brought the chill.
Nyt voi mennä takaisin tukikohtaan. Se homma hoidettu. Mennään puhumaan kotalla, katsotaan saako nähdä sen käden jo sillä. Se helpompi tehtävä, kun mä ajattelin alun perin. I know that. But if there were two of me walking around, I'd run for the hills. So, our enemy is immortal. Most of my people don't survive past 30. I was wondering when you'd return. You wanted to talk about your arm? Indeed. It's time to test it. And I want you to be there. Okay. How are we doing this? Not how. Where? Will you meet me where we felled Regala's tremor tusk? Right where the river bends? Sure, if you want, but I'm not sure I understand. You'll see when we get there. I promise. Then I'll let you know when I get close. You have my thanks, Aloy. Joo. Ei muuta mennään sinne. I'll call you when I'm close to Regala's old outpost near the bulwark. May the 10 guide your way. No ei nyt mitä matkasta tukissa on. Ihan jumalaton matka. Mitäs sätti, mitä teille kuuluu? Kertokaa kuulumisen. Utelias tietämään, mitä ihmisille kuuluu, ketkä katsoo mun touhuaamista. You look geared up for battle. Always a smart choice. You shouldn't miss the chance to trade. No. Tonne pitää mennä. Selvä. Sieltä miten niin sieltä ei kelpaa sinne nuotio? Okei, kauan rohkeasti. Champion, over here. I've got something to tell you. Taas tuli huhu. The further west you go, the deadlier machines become. If you're smart, you'll stop by our hunting grounds south of here. Get some training in before you face a real fight. Thanks for the advice. I'll stop by if I'm in the area. Uusi metsästysmaa, jumalattu. Mutta sehän kiinnostaa toi Kotalon käsi. Aloy, it's Kotalo. I've heard the arena is still closed following the cool route. Something about a problem with the ballista. Perhaps you could help. Machine fights provide good training for our soldiers. And for you too, if you're interested. I'm sure it would be a spectacle. There are considerable rewards to mark your victories. I'll see what I can do next time I'm at the Grove. Hemmetti mun merkki tuolla jostain semmoinen lompulossa. Hämärä tuolla.
Nyt jotenkin pääsisin lähemmäksi sinne. Niin. Mikä tuolla? Tuntematon paikka. Lähdetään katsomassa. Tulikaan jo. Oho. Siellä saattaa olla mitä? Ainakin siellä on... Vihervalo se ainakin oli. Ei ollut yhtään turha reissu. Otetaan nyt se ainakin aseiden päivittämiseen, onko se kuinka usein on huomannut. Onko tuolla kettä? Ei. Laista. Hoijuu tähän. Oho. Joo, sulla on vihollisia, mä niitä kanssa rupea taistelemaan. Niitä rupea auttamaan koneiden kaatamisessa. Se on siellä tyhmää. Tyhmää touhua. Nyt minkaan mitenkään kiitollisia siitä, että mä autan niitä. This is where Kotalo wanted us to test out his new arm. Not sure what he's planning. Hey, Kotalo. I'm by the Tremor Tusk site, where we agreed to meet. Want to test that new arm of yours? I'll be there shortly. Thank you for waiting. Maybe now you can tell me what we're doing here? Not just yet. Follow me, please. Someone's being awfully mysterious. You took your sweet time telling me what you wanted to do to the bulwark. Consider this my revenge. Fair enough. This is it. What am I looking at? Oh, you'll see. Come. All right, talk to me, Kotalo. I wish to test the arm on that. It has menaced the valley for some time. Killed more than a few of the Sky Clan. But no longer. I'm honored to help. Nyt mun on pakko käydä vessaan, kun ne aloittaa mitä. Tuosta tulee meidän Terminaattori. After you. Joo. Katsotaan sitten montako kertaa mä kuolen tolle.
Let's see how this thing likes the taste of metal. Better use something other than fire. Oho, mam lohi. Do you need ammunition? Joo, vittu meni ohi. Nyt se on tosi siihen. Ai haatama. Oi jumala. Arvasin jotenkin. No, uudestaan. Let's see how this thing likes the taste of metal. Could use frost ammo against it. Mun mielestä mä olin ihan normaali tilassa. Joo. Mut tuli kohta se helppo. Well, I think it's safe to say the new arm works fine. Agreed. Then why are you taking it off? This is what I am now. What I overcame. Anything else feels wrong. Like a disguise. I'll use the new arm when I need it, but the rest of the time, I will simply be myself. I wouldn't have it any other way. You have my thanks for doing this with me. Here. Something to mark our victory. Thank you. I'll see you later then. The Ten be with you, Aloy. Nonne. Mitähän toi on? Ilmeisesti vartio. Luun valkea kyynel. Missä se tässä näyttää? Tuntematon suoja. Täälläkin on vaikka mitä. Mennään tuonne tuntemattomaan suojaan.
Stay and rest. We'll push on. Tavaraluettelo. Täällä on kaikki. Mitä vähän tarvii. Kohtava ajurunko. Laitetaan nyt jotakin sattatunnaa, mitä mä olisin tarvinnut tuolla. Enpä siinkään. Mutta tuo lisäystä on ihan hyvin. Mikä toi tuntematon paikka tuolla? Mä oon utelias ihminen, luon tätä utelias aika usein. Ja kuinka vaarallista tämä uteliaisuus on. Lisää lisäystahnaa. Tuolla on liira joku esine. Muinainen metallisilmä. Katohan, mitä mä löysin. Eye in the sky. Must be a Cyclops drone. I have to get its data. Kannatti tulla. Tutkimaan. Maybe I can climb something to jump onto the drone. No, vähän ne jumii siitä tietenkin, niin mä en edes näe mitään. Tää ei varmaan ole tarpeeksi. Mutta mä pääsikään tänne katolle. Pääsin. Tää on luultavasti liian kaukana sitä. En varmaan tästä pääse hyppäämään siihen kyllä. Tää on liian helppo kohta. Joo, liian helppo hoisu. Liian helppo olisi. Ja tuolta ylhäältä, jos pääsisin tänne ylös.
Tuolla on täydellinen paikka, mistä mennä. Ehkä. En tiedä, onko tää täydellinen, mutta katsotaan. Pitää muistaa liitä, jos mä en osu siihen. Got it. Okay, grab the drone's data. 50. Sitten vasta kasvaa 5 minuutin kuluttua. Haista nyt kukkanen. Ei nyt katkaista yhtään mitään. Missä tää? Joo. Tonne miltä menee. Kekään tuolla sitten. Ei ainakaan se, mitä mä haitin. Tai mietin. Paksu sarvi. Minkä vaan nahka? Tommosen lampaan nahkaa tarvitaan. Noniin. Hyvä lohen ruoto enää. Metsiä nuoliviineen tarvitsi. Mistä mä hemmetistä mä löydän lohen nuolen? Okei. Nyt joku nuotio on aika tonne. Se on aika hyvin, että mä saisin heti ensimmäisestä. En mä taida sitä käyttää hakea sitä. Punaisen voit. Punaisen voit. Mennään kattoo sitä. Tämä kuva käsittää plasmaa.
Ja toi verkki pois. Se häiritsee. Noin. Tunne vähän. Vielä mä en käydykään edes. Vittu, se kun menee väärään suuntaan. Miten voi mennä väärään? Niin joo. Mä ymmärrän, miten voi mennä väärään suuntaan. Apua. Täällä kiertää noin. Oot jo? Missä? Tossa. Ja mielenkiintoinen aina toi sellainen mikä saadussa nyt on, kun se oho. Riders on patrol. I need to be careful. Tää onks täällä jossakin joku hemmetin, en tiedä. Oho. Tää on kuin liila esine. Sen luun. Mä en tiedä, että se on liila. Lohenruoto. Täältä saa niinku lohenruotoa vai? Onko siellä viherä olokin? Täältä sanoit, mitä sä sai. Joo, täältä. Lohenruotoa. Löytäisin aika lohen. Tänne tehdään jotakin tutilta. Let this green shine off carefully. Missä täältä saa lohta? En ole nähnyt yhtäkään lohta täällä. Tuolla. Ei se ole pekari.
Tätä pitäisi saada lohta, mutta näitä ei tiedä mistä helvetistä saa. Mä oon aina tiennyt sen, että näiden kalojen saaminen on kaikkein vaikein homma. Mistä mä muutun luheeksi? Tehtävä väittää, että täällä se olisi, mutta mistä? Mikä täällä on? Joku vihollinen. Pyykky. Pekarit. Taas joku. Tänään yhtäkään vihollista täällä kyllä. Nyt menee hankalammaksi tää homma. Bling, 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 bling. Yritän löytää sitä vitun lohta. Tää oli vaikeampi tehdä kuin ajattelinkaan. Tää on vähän sama kuin kana on portissa pahin vihollinen, niin vaikea tehtävä löytää kalaa. No, ei voi mitään itse muualta. Että olisikohan missään muualla. En tiedä. Mitä se on sitten tonne? Toi on kemiini. Toisi joku toinenkin pata. Mun mielestä on joku toinenkin pata olemassa. Joota. Tämä se sitten on tuolla. Mutta oikeassa suunnassakin. Voit rakentaa hiukan kannamalla läpi koneella. Koska sitä lohta ostaa jostain. Muistaakseni on yksi paikka, mikä myy kaiken maailman tommosia roinia, mutta mä en muista vaan missä se oli. Oliko tässä pelissä käy? Nuotio löydetty. Täällä se oli, tuossa oli se joku, miten piti puhua jollakin. Puhu pentalolle suolanpurussa. Good to see you.
Katsotaan, jos se syötyy sitten pentalan. Enter. May your enemies fall. Your enemy is mine. Your courage serves you well. Guided by the plan. Seek out the wisdom of conscience. Sitä ei mitään tahnaa. Mä tahnaa tarvinnutkaan enempää. Ei tarvitse. En tarvinnut lisäystahnaa. Hyvä. You, Outlander. Come and trade. Don't waste that. Tässä piti puhua suolanpurussa. Tuossa voiton maku. Tässä me tehtävässä sanottiin. Jaha, joku kokin kanssa pitää jutella. Red hair, keen eye, big spear. Those ingredients mean a Nora warrior. Aloy, you defeated Regella at the Grove, right? There's not a rumor in the land that doesn't cross the cookpot. Kitchens chop up the meat and stir in the gossip. And was what you said to that Tanakh soldier just gossip? About foods that can make her stronger? You think soldiers are the only ones with skills? Blades aren't just for war. Slice up the right ingredients and you'll be stronger in the field. With the correct preparation. This meal can make me stronger? Stronger, healthier, more resistant. There are all sorts of benefits depending on how I prepare it. You vary your diet, you benefit from the different properties of the food. Look at the OSA. They drink all that beer and come out barrel-shaped. So why is it so hard to believe that food could change you in other ways? Your friend doesn't seem convinced by your claims. The people here would stick their heads in the ground and drill out their dinners like grazers if they could. But I'm convinced if I show Hakata here, if I show any of them the benefits, then the others will come around. What ingredients do you need? Some bird meat and a little mystery ingredient. If it stays a mystery, I won't be able to get it for you. Wild bird's eggs. These soldiers won't touch them. They claim warriors only eat meat. But a true warrior takes every advantage. I'll get you those ingredients. See, Hakata? True soldiers aren't cowards in the kitchen. You can get the eggs from the island in Desert's Tier, the lake just outside the walls. As for the meat, plenty of birds feed in the grasses around the shores. Bring the ingredients back here, and you'll get that meal for free. Mulla on 3 linnunlihaa. Oho. Siis tää. No mennään tonne sitten. Niin se hiton suuntaan mun täytyy mennä, että saa niitä linnunmunia. Sitten sekavaa.
There should be goose eggs on this island, if I can find the nests. Kutittaa. That's one. Oh fuck. Tästä tulee aika vitun kiva. Lord, Mom won't make things easy. Vittu, laskenut alas vittu hänen puudeista. Oho. Tää on jonkun osa, minkä mä tarvitsen. Oho. Maybe my focus can help here. Oh my god. I better hope they don't try and scrap me. Just näin. Here we go. Tässäkin on niin sanottu aimaat, mutta paljonko siitäkin on hyötyä. Missä toinen lintu on? Tuo jossakin ylhäällä helposti. Kiva lää. Se on niin epäreilua. No.
I'm not giving up. Huhhuh. Oho. There must be another nest. Could try my focus, see what it picks up. That's another egg. Varisaakan nokka. Missä on varisaakan nokka? Tuolla on jo varisaakan nokka vissiin. Tuolla. Got one. Ja yksi. Minun pitää löytää kirjantaa. Focus might find something I missed. Joo. Ja se saattais jättikitä. Eikös mä ottanut tätä resurssit jo? Otin. Lehmetin, niin kerään sitten täällä aika pyörin ympyrää viikkausia, että tässä yhtä hemmetin munaa. Maybe there's a nest on that smaller island. Totta helvetin. Better shake off this wet. Tuolla. That's all the eggs. Now I just need the bird meat. Ihan jo Birds here. Let's get the meat that cook wanted. Täällä on kaikkea muutakin. No vittu, ja käytä, mun täytyy tätä käyttää. Tähän tarkoitukseen, mutta ihan sama. Veeriakoira. Jänis. Onneksi me ei tarvitse niitä kauhean montaa kerätä kyllä. Veeriakoiria täällä kyllä on.
Korpsparslopari. Pelaamme tällä viikolla Korpsparia. Uutta kirjailtavää palokorttipeliä. Pelin ydinsetti antaa sinulle valita yrityksen ja rakentaa joukkoasi useista autentisista taistelupolopotteista. Voit sen jälkeen lisätä laajennuksia, joiden mukaan tulee harvinaisia käytössä olevia malleja, prototyyppejä ja resurssikarttoja. Tällä kerralla me yhdistämme ydinsetin 2 farolaajennukseen. Aloitetaan toteamaan, että Korpspar on monimutkaisuudeltaan perus- ja keskitasoa, mutta säännöt opittu ja sitten löytyy minusta tarpeeksi taktisia ja strategisia mahdollisuuksia minkä tasoiselle pelajalle tahansa. Pikapeli kestää 10-15 minuuttia, kun taas valinaiset säännöt panostavat on sen 30-40 minuuttia. Jos olet valmis käyttämään rahaa boosteripaketteihin ja lainnuksiin, sinulla on mahdollisuus hankkia harvinaisia kortteja ja erikoisversioita. Korpsvarsit kortit ovat saavuttaneet keräilijämarkkinat keskimääräistä korkeammalla hinnalla, joten tämä voi toimia myös sijoitusmahdollisuutena. Sellaista. Sen takia kun piti tehdä reikä sinne. No. Mitä lintuja? Äänistäriä voida. Paris. Minne se Varis meni? Pek. Mistä? Ai se oli toi. Tää on tää. Hauskoja. Jänis. No jäniksen tullista niin tarvii jänikseen katsoa sitä merkkiä. Noin. Sitten vielä yksi. Acid ammo, make this go quick. Mikä toi on? Paris, hei. Noin. I have everything I need for that cook and salt bite. Let's see if her recipe can help me out. Onpa miten leirinuotia. Pitää tallentaa, että menetä säkin metsästä meni munia ja pariksia ja mitä kaikkea nyt on metsittänyt.
Joo. Kaikenlaisia roinamerkit perään. Tarmuvarsi. Well, we don't have to worry about running out. Käsipäs tuolla. Good day, Outlander. We should look to the defenses. They were breached too. Täällä olisi tossa kerran, tossa on kätkä. Come, trade. Jostain syystä se on parempaa kylmänä. Fakata, be ready. It's time for us to prepare the chef's special. How did you know I had your ingredients? Every cook worth their salt can read people as well as they can cuts of meat. Fakata, let us work our magic. May the courage of your stomach bring you victory in battle. We'll be here whenever you desire more delicacies. And your next meal will be on the house. So, Hakata. All right. If that Nora will risk the chef's special, I will try it. But if that slime sickens me... It's your whining that turns stomachs around here, Hakata. But this meal will put that right. You'll be eating your way to victory. The cook's right. Those meals could give me an advantage. Maybe I should pick some up before I go. So, what are you looking for today? Mulla on kaikkea. Mä voin Feast, ottaa. fight, and flourish. Pitääkö testata taas? Se muuten kun nämä mun aikaisemmat striimit katoo täältä piakkoin. Ne ensimmäiset, niin mä oon YouTubessa nyt. Sieltäkin voi käydä katsomassa. Mutta aikaisempia, jos sattuu kiinnostamaan.
Minä heitto. Mä nyt tonne. Sivutehtäviä. No, kiinnostaisi tämä. Minä katso kiellettyä perintöä. Minä ei pääse muuten kuin... Joo, mutta täällä on nuotiolla kyllä silloin. Nyt saa nuotio. Täällä on nuotio jossain kyllä. Mikä tuolla? Tuntematon. The black box signal is coming from inside the shop. Mitä? Oho. Oi perse, kun sisuti. Pitää mennä sinne sisällä sitten. Miten mä pääsen sinne sisälle? Oho. Hyvä ruveta toisen sakeli. Do that everywhere you go? Sorry. Well, I guess we can use it for storage. That doesn't make you eligible for a discount. Mä mietinkin tota justiinsa. This was always gonna be a one-way trip, so I guess they're gonna have to. To enduring victory? To zero dawn. Whatever Päivää. it is. Mitäs tänne? Oh, come on. Any chance it's an ice machine? This drink's Mitäs sinne? I guess everyone found their own way to deal with the end. There must be another flight recorder transmitting a signal. Maybe I can track it down. You, Outlander. Come and trade. En mä nyt. Todella hyvä. Mielenkiintoinen kuulostaa. En mä nyt. Minkälaisen auto ostit? Mysterykin vissiin ei se kuule. Sillä on kuulokkeet päässä. Se saatais kiinnostaa vielä muakin enemmän vielä. Varmaan. Come and make your choice. Samaa merkkiä vai eri merkkiä? Kuin edellinen. Tonne. Niin se haettiin nuotio. Tuolla on nuotio. Nyt ainakin. Miten täältä hekotin palkasta pääsee pois? Outlander, vittu. Jos mä vaan menen tästä kylmästä tänne päin. Joo, siellä oli populaa, joo. Se on niiden koti. Tähän koti nyt on. No niin, nyt sitten jos mä pääsisin sinne San Franciscoon takaisin. Noin. Niin millaisen auton se? Ai niin, joo sä kirjoitatkin jo. Minkä merkkinen BMW? Minkä merkki?
Siis mikä mallinen? Miten sä nyt sanot? Alva said one of the diviners here might know where the Leviathan research facility is. Better go to the campfire and let her know I'm here. Hey, Alva? I'm in Landfall. Can you meet me here? I'll be there as soon as I can. Aloy! Vaikka kuinka monta erilaista. I'm here. Mikä Had mallia, to mikä sneak vuosi. past a few machines on the way, but I made it. All right. Ready to talk to that diviner? Yes. He's right over there. Okay. Diviner Alva, what are you doing back in Landfall? And with the living ancestor? We're looking for the At-Bay Research Center, where Leviathan was developed. The legacy tells us it's somewhere in the city. Alva mentioned you've been collecting data in the area. Do you know where it is? Yes, I stumbled across it, but... Nyt voisi katsoa oikeastaan. Näytä kuva. Lillu pisti kuvan sen uudesta autosta. Mäkin ajattelin just tommosta seuraavaksi, mutta toi auto vaikka vissiin. Joo, toi on, mikä toi on 316. En mä käy varjosta. Mäkin on, toi on hätäinen auto. Toi on 12 sellainen. Okei. Onks toi turbo? Toi on vissiin turbo. Sä voit kysyä striimistäkin. Mun striimistä se on siellä. Okei. There was no data there, only crumbling ruins. Tell us anyway. We might be able to find something you missed. Please, don't trouble yourself. I assure you, our search was very thorough. You're hiding something. What? That is absurd. A diviner must only speak truth, as you're well aware. Oh, you're worried you found something dangerous. Something compromising on Eileen Sasaki? Keep your voice down. Look, I get it, Nirik. You want to make it back to your family, so it's safer to turn a blind eye. But think of Leviathan. How it could help everyone. Isn't that why we're here? Don't let fear deny us that. Very well. The facility's just south of here, along the shore. But even if you find a way to fix Leviathan, it's sure to be shrouded in that which is forbidden. Too often the truth is forbidden. Come on, let's go. Mitä sä fäntäilet sinne tänne tonne? Ketä tätä oli? Kulket pätkii koko ajan. Not bad with that diviner back there. We've come a long way since we first met. Nirik's like I used to be, terrified of a misstep. And with the overseers, he has every right to be. But what I've seen and learned since the greenhouse, it's so much more than what we're permitted. Diviners are supposed to seek the truth, and yet so much is kept from us. I'm tired of it. That should be the facility ahead. We need to find a way in. Oo.
Mitäkään? Mulla on taitoja. Ehkä mun parataan vielä näitä. Kumminkin. Nää just niitä tietysti hyödyllisiä. Okei. Pitäisiköhän tänne pääsee? Aloy, why is the ground shaking? That's not good. I'll wait Whatever here. it is. Don't think I can manage that. Whoa, that thing is huge. Ooh, fuck. We'll have to take it out if we want to find that data. Okay. Tää on ihan mahdoton tehdä. Vittu. Oh, I'll stay here. That looks a little iffy. Keep going. Mä luultavasti sun kuolemaan, niin yrittää uudestaan. Hemmetin luiter. Niin on. Mä oon ennenkin taistellut tällaisia käärmeitä vastaan, nää on ihan hirveitä. Ai oh. Oho. Tää on ihan sairasta. Ihan sairasta. Mistä se menee tuolla? Osuin. Osuin, jes. Vittu. Miksi mä vihaan, kun se tekee ton? Nyt ammukset loppuu. Joo. Pitäisi katsoa, että osuu siinä saatana kanssa. Noin. Down it goes. Whew. Well, I'm gonna have nightmares tonight. We should be able to look around for that data now. Toivottavasti ei tule toista tommoista, mihin tarvii noita liikkeitä. Mulla ei niitä oo nyt enää.
I might be able to kick that vent open. No niin. Through here. After you. Huhhuh. Muinainen veistos. Time for a swim. Ihana. At least the water's not freezing. Se on positiivinen ajattelija toi. Look at this place. I always try to imagine what it must have been like back when the old ones were here. It's less of a climb, I guess. Come on, let's check the upper floors. Miten me niitä ylimmät kerrokset tarvitaan? Ai näin. Pian enää. You okay? On every expedition, the soldiers would lay down walkways and barriers first to protect us diviners. But this is actually kind of fun. No niin. There. The console. Must have been what Neric found. Let's see if it has anything on Leviathan. Niin. Tää on mielenkiintoista touhua. Mä tykkään näistä tällaisista. Data on Leviathan isn't here, but there's some kind of log. Delete the database? But Miss Sasaki, when you look at the reports, 3,000 exhibiting symptoms. Over 400 dead. The data's clear. Omarama is contaminating the water supply, promoting bacterial growth. And with Leviathan based on the same architecture... You're a smart kid. Top of your class, right? My father built this company thanks to world-class talent like you. And you know what else is world-class? Our legal team. So unless you want to spend the rest of your career in some dead-end, underfunded public research institute, you'll delete that database and forward all data on Leviathan to my office. Katsotaan sitten, kun tää Yes, ma'am. videotukohtaus menee ohi. That was her. The ancestor, Eileen Sasaki. Hundreds dead. And she knew their system was to blame, but she had the truth erased. Were all the ancestors like this? Selfish, ruthless, immoral? And yet we hold them up as paragons of enlightenment and virtue. Given what we've learned, I don't even know if Leviathan will work. Hold on. Let's not give up just yet. You said before that the old ones use Leviathan to control flooding. Which means it probably worked. We'll know more when we find the data on it. On tää jotain ihan helvetin pitkä peli. Kun mä vielä ostin tähän jatko-osan. Sitten tulee, mikä loppu täällä päättyy, niin sitten se jatkuu vielä. Let's go. It shouldn't take us long to get to the tower. Katsotaanpas. Tuolta muistikirja. Niin tää Purlinsoresta on vielä. Okei. Mä oon tän vetänyt. Mä oon puolessa välissä melkein. 45% peliöpäisystä. Mä en tiedä, siihen varmaan kuuluu kaikki nämä ajojahtikisat ja pitkäkaulat ja kaikki parat ja viikkiroudit ja kaikki tää paska. Kaikki keräilijäsineet ja kaikki. Tää voitaisiin nekin saada kaikki kasaan ennen kuin tää päättyy tää peli. Tää on 100% pelattu. Se voi olla, että saa nähdä, että teenkö mä sen
striimissä vai teinkö mä sen sitten jälkikäteen yksinäni. Niin Tutut. Ei nyt kaikkea vielä eikä katsottu. Juu, mä ajattelin sitä, että teen tätä vielä ensi joulunakin. Tätä tehtävää, tätä peliä. So what was that other Tai ensi system kesänä. recording mentioned? Omu Ramba? The legacy tells us it was the predecessor to Leviathan, a system that manipulated floods to bring life to a barren desert. Gwen seemed to know a lot about this ancestor. Diviners spent years trying to figure out how to restore Leviathan. We found a lot of data on Eileen Sasaki in the process. Though, now I wonder how much of it is actually true. Entrance is blocked. Gonna have to find another way in. The soldiers built a path on the nearby ruin. Might be able to cross over from there. Lead the way. Sori, mä otan kyllä siitä vihreätä, mitä tää nyt on. Mä menetin sitä aika paljon, kun saadaan sen luikeron edessä kanssa. Mua häiritsee, kun tää pätkii tää kuulokkeet koko ajan. Mä en nyt meidän uskota puhua, kun mä ei ääni kuulu. Joo, mukavia suihkuja. No. Kyllä kai se tietokone helposti pääsee tommosesta, mutta minä en pääse pitää millään. Mä en voi tekee täältä kierroksen. No. I think this is as far as our soldiers got. We'll have to climb higher to get into the tower. I'll follow your lead. Ryti. Up we go. Upsi. No joo. Kuinka ylös mä pääsen tällä? No. No voi hittolainen. Minne hittoon tästä pitää mennä sitten tuosta kertaa? Huhhuh. No noin. Tuolta. Täältä pääsee. You doing okay, Olva? Yes. Don't worry about me. En kyllä halua enää pudota. Nonni. How are we going to get across? Oh, that beam looks promising. Lisäystä on hyvä. Mitä ei koskaan This is liikaa. a lot higher up than I thought.
Oho. Tosta. Glintox. Well, we have the element of surprise. Or we could sneak by and, you know, not fall off the tower. En tiedä, onnistuuko se. Now's my chance! It's on fire! Oho. There. No more Glintox. I've heard our soldiers say the Glintox are the worst. Up this way. Muinainen on musta rannekoru. Muinainen kirkas rannekoru. Näytti kyllä ihan kellolta mun mielestä, mutta ei se mitään. Aloy? We're really high off the ground. You can do it, Alva, okay? Just don't look down. Right! Of course! There's the tower. Super easy! Should be able to cross over. But we are going to have to jump. After you. That doesn't sound... After you. Gotta clear some of that debris first. On rohkea tyttö kyllä. Should be able to make it to the other side. Made it. Okay, Alva, your turn. Right. Yeah. Aloy, can you watch me and make sure I do this right? Come on, Alva, you can do it. It's okay. Please don't break. Alva! I'm okay! Wow! That would have been a long way to fall. You sure you're okay? Pääsykoodin muistojen nollaus. IT-turva tahtoisi jälleen kerran painottaa, että oman henkilökohtaisen pääsykoodin lisääminen pääsykoodin muistuttajan kenttään ei täytä tiikkiturvallisuuden normeja. Pääsykoodisi on siis siksi nollattu jälleen. Olkaa hyvä ja valitkaa jatkossa järkevä muistutuskeino. Joo. Yeah. I'm fine. Let's keep The going. door's locked. I think it needs a passcode. Let's look around. Oh. This says the code is the month and year the company was founded. Mitä iloa on pääsykoodin muistuttajasta, jos se ei kerro mikä pääsykoodi on? Kun seuraavan kerran yritän järjestää etäkokoushuonetta johtokunnan kokouksella ja minut lukitaan ulos, koska en muista tyhmää pääsykoodia syyllistä etsitään teistä. Aloittako turhan hyödyttämään pääsykoodin muistuttajan olkoon. Laittaan perustajapäivämäärä, kuukausi ja vuosi. Noin, onko nyt hyvä? Viiteet on älykääpiöt. According to the legacy, it was October 2023. Onneksi mulla on toi mukana. So the company was founded in October. Which is the 10th month of the year. Onpa. Lokakuussa. 10. So the company was founded in October.
which is the 10th month of the year. 2, 0, 2, 3. Got it. Door should be unlocked now. Nonni. Maybe the data on Leviathan isn't here. Cost reduction strategy. We're talking about people's lives here. I did as you asked on Omaramba, but this is worse. Relax, Eileen. I've spoken with risk management. They're confident that the chance of another incident is within acceptable parameters. We're moving ahead with Leviathan. You know, Dad, shortcuts have a way of catching up with you. Within acceptable parameters or not. Well, one day in the distant future when you're in charge, you can run things how you want. But until then, how about you let me worry about that? Guess Eileen and her father didn't always get along. But it seems like covering up Omuramba wasn't her idea. Doesn't matter. She still had a party. Well, let's keep going. Her office must be higher up. Dead end. There's a ladder in that shaft, but it's blocked. I might be able to pull the rubble out from the other shaft. Let's see where this leads. You go on ahead. I'll look for a way up that has a lesser chance of falling to my death. Okay. Oho. Joku on luuseri tai jotain. Kyllä muakin vähän pelottaa. Ei mulle mitään tapahtunutkaan, vaikka se tipahtaisi. No, perkele. Hey, Alva? Yes? There's something I don't get. You said Eileen was the one who built Leviathan, not her father, so... what happened? I'm not sure. The legacy doesn't say. Either that knowledge is lost or forbidden. Or maybe we were wrong about that too. Ai herran tuudeli. Okei. Hui saatana. Mikä me piti tyypätä tuolla lailla? No, mehän nyt pois siitä. Mene eteenpäin. Kiitos. Älä jää siihen. Sä jäit siihen jumiin. Oi herran tuudeli. Ei liiku tästä mihinkään. Pyörii vaan. Tää ei liiku tästä yhtään mihinkään. Siis oikeesti. Tää alkaa käymään ärsyttäväksi. Jumi nyt tohon noin. No joo. Kai mun olisi tapa... Joo. Tää on tappoja. Sen takia ne tappaa kaikki. Mhm. Niinpä.
doing okay, Aloy? Yeah, it's just a long way up. Mitäs nyt sitten? Voi saatana. Now, how to get up higher? Näin. How about you, Alva? Any luck finding a way up? Whew. Well, that's done with. Okay, I'm back at the shafts. If I blow up that fire gleam, the elevator might fall and open up a path for Alva. Hey, Alva? Step away from the shaft. Okay, but, whoa! Oh, I can reach the ladder now! Be right up, Aloy! Looks like there's another floor above. Might be Eileen's office. Okay, I'll meet you up there. Can't hook onto that. Made it! Ei. There you are. Come on. Let's see what's up here. Another locked door. Need to figure out the passcode. These artifacts... I think these were Eileen's. This looks like some kind of prototype. For water purification. Must be the H2 flow. What? H2 flow. Their early inventions had strange names. Nyt sä ton koodin tiedä. Oh, that must be the Larson McCory Award. The legacy says Eileen won it when she was 40 for her work on Leviathan. Interesting. It's art, I think. Could it be? Yes, I think this was commissioned in honor of the company's 25th anniversary. My focus. That must be the Dragonfly 6. Ape used it in most of their construction projects. The Dragonfly 6 was their most successful model. Huh. How old was Eileen when she won this award? 40. All the numbers you mentioned. I wonder if they make up the passcode. Yeah, it's worth a try. What was this thing again? The H2 flow.
What did you say this was for again? The company's 25th anniversary. Looks like it used to be on the last pedestal. What was the name of this thing? The H2 flow. Could use my focus here. Katsotaanpas. 40. 2. Nolla. 2. 2. Not quite right. You said Eileen was how old when she won this? 40. 40. What was this called again? The H2 flow. You said this was commissioned for something? The company's 25th anniversary. Looks like it used to be on the last pedestal. What was this called again? The Dragonfly 6. Eli 40. 25. 25 ja... Remind me, what was this called? The Dragonfly 6. Mitä se oli nyt? 40. 2. 5. Ja 6. That didn't do anything. I thought that would have worked. Did we overlook something? How old did you say Eileen was when she won this? 40. The two artifacts on the ground. Maybe they used to be on opposite pedestals. What was this for again? The company's 25th anniversary. Looks like it used to be on the last pedestal. Neljäkymmentä. 6. 2. That did it! Yes. You can almost see the whole city from up here. Corner office. Impressive view. It must have been Eileen's. Let's see if the data on Leviathan is here. Oho. Well, it's official. Eileen Sasaki, CEO, chair, and worst daughter in the world. Security had to escort Dad to his vert. Guess we'll be speaking through lawyers from now on. Looking down at the world from here. It's hard to see the details. People become risk factors, statistics, far too easily. Omuramba was supposed to provide clean water, improve lives. It was easier to pretend there wasn't a problem. Easier to believe the lie was truth. But I don't want to pretend anymore. I will build Leviathan right. No more shortcuts. No more lying. Just a safe face. It won't undo our sins. My sins. But maybe we can still do some good. She overthrew her father, took over the company, so that Leviathan wouldn't end up killing people. It sounded like she regretted covering up Omuramba's failure. She wasn't perfect. Not a paragon, as the Quan believe, but not a monster either. She tried to make up for her mistakes. And now you know the truth.
as for the data, Leviathan... yes, it's here. Downloading a copy now. Is something wrong? I think I'll stay here a while longer. There's a lot more data that I want to look through. Are you sure you'll be okay on your own? Down is always easier than up. Let's speak again when we're back at base. Okay. I'll see you there. Well, after climbing all the way up, why not glide down? Wait, you're going to what? Just thinking about it. On siisti. Good glide in. Wow. En lopeta liitämistä kyllä nyt. Turha toivoa. On siistiä kyllä. Vähän liitäminen. Joo. Pitäisikö mun käydä avaamaan? Tää tuntuu ton leirin luot jo. Et kun mä haluan mennä sen reliikkiä hakemaan, niin voitte hakea se ongelmista. Crest of armor on its head. Must be a red-eye watcher. Someone's in trouble nearby. The machines are gone. You can come up. What happened, Tsunore? I thought I was done. A living ancestor. Tsunore, a living ancestor is here. Joo. Täällä on tällainen taas näitä ihania ne hupsista. Miten niin sinä unohdit? Versio lähti ilman Kirri Baxters Vanderpittiä. Pittiä. Jaiks, ei kukaan huomaa. Se on vesi simu ja jatkuu meidän kovan tason onkimiestä on tosi tarkkanäköistä. Ei kai meidän johtaja voi lukea näitä. No. Kortun tuolla. Joo. Mene nyt. I think that broken building is the ruin that Clem Scout told me about. There should be a relic inside. Noin. Oho. Joo. Mä saadaan nyt kumminkin mennä tonne tukikohtaan. Kiusaat sitä.
Siksi mun tiedät pistää merkki tuohon noin. Jäi tonne noin. On kiloseen päähän merkki. No, kyllä se lähtee pois sitten. Voisi olla usein huuja. Keep your eyes open out there, soldier. If you walk by. Nyt tullaan tekemään. No niin, nyt mennään kovaa. I wonder how much snow is gonna pile up. Kaijalle en kyllä puhu nyt, mutta... Nyt onneksi päästään. Nyt päästään. Everyone's created so many wonderful inventions to help others. To help the planet. Oh, good. I was hoping we could talk. What's wrong with your shoulder? Yeah, it hurts a little. Yeah, maybe a lot. What'd you do? Well, I tried to arm wrestle with Katalo. Maybe that wasn't such a great idea. I was just curious to see if that new arm of his was as strong as it looked. Turns out it really is. I should get going. I'm gonna make sure my gear is ready to go. Aloy. Aloy! I'm glad you're here. I wanted to give you this for helping me get the data on Leviathan. I didn't really know what to give you, so I asked Zoe what you might like. Thanks, Alpha. I'll put it to good use. Have you looked through the data we recovered on Leviathan? There is much to sort through still, but I believe we'll be able to get it operational and turn back the floods. And I've given more thought to everything we've uncovered about the ancestors. The Overseers would have us believe they were infallible paragons. But Pharaoh wasn't. Not even close. His greed led to machines that devoured the world. The archive of the Old One's knowledge destroyed, just to erase his mistakes. So, when we learned that Eileen had a hand in covering up hundreds of deaths, I started to think they were all the same. Selfish, egotistical, cruel. But, in the end, it's not that simple. The truth isn't a straight line of ink on a crisp scroll. It's a splatter, smudged, and faded on stained parchment. I wish more Quen could see that, instead of looking the other way, or twisting the truth to serve their own schemes. I doubt Bohai would agree with you. No, nor the rest of the Board of Overseers. As Eileen said, it's easier to believe the lie is truth, but it's worth fighting for. And this diviner, at least, won't settle for anything less. For that, I thank you, Aloy. Anything new around here? Katalo showed me the schematics for his new arm. I recall reading about robotic limbs within the Legacy, but I never thought I'd see one in action. Technology like that would be treasured back home. Think of what it could do for injured workers or soldiers. But knowing the Imperial family, they would use it for different purposes. Their own. Replacing body parts as they grow older. Like the Zeniths. Exactly. I should go. Make sure you talk to Gaia if you have any questions about the pulse generators. May your path lead to truth. Oliko mulla muuten lennokkeli, mitä voisin laittaa tonne? Ei mulla vissi ollut yksikään lennokkeli, mikä olisi ollut valmis. Vai oliko? En mä muista. Pitää käydä kattoo. En nyt tarvitse Kaijalle puhua mitään. Welcome back. Joo.
There we go. More data for the dome. Noin. Miten puukkaajalle vielä tosissaan? Miten sieltä pääsee pois? Helvetti. Mä pyörin tälle ympyrä. Nyt pääsee pois. Tuolta. Iskee! Forget it. The man is unbeatable at machines. His people invented the game. What did you expect? Kotalo can't win every time. Try to be optimistic. Try to be realistic. We're terrible. Mikä te sanoisi, että pääsisin pois tuolta? Toi. Tää voisi olla ihan mielenkiintoinen. Mä haluan käydä tallentamassa. Niin taito. Joo, osumista. Noin. Noin. Sitten tuomme. Is this easy? Usumaanko menen tonne? Stay alert, soldier. Menen tonne noin. Noin. Takaisin siihen laitaan. Älä päästä siihen takkoon. If you're feeling bold, there's a Tanakh outpost nearby. The rebel kind. Katsotaan, mitä ne on tehnyt. Mä haluaisin tietää. Aloy! Oh, your timing couldn't be better. Over here! Aloy! Oh, this is a grand day. Greatness is in the air. Or, will be soon. Greatness, huh? Behold, I call it Morland's amazing elevating orb, inspired by the floating spheres the Banuk use for their clan contests. When aloft, this grand construction will be a spectacle henceforth unseen by the eyes of the living. Unburdened by gravity, it'll be a floating beacon, drawing people from great distances to our destination of wonders and amusement. Except? We're missing one key piece. A mechanical burner. Small, magnificent design. Old world ingenuity at its peak. We found it when we opened up more of the ruins below and discovered numerous statues of strange winged serpents. One such statue had the burner in its mouth. Oh, no doubt part of some ancient fire-filled spectacle. Oh, Aloy. It's perfect for the orb. A swarm of burrowers chased us out before I could grab it. Could you get it? Please? Okay, Morland, you got me. I'm curious. I'll get it for you. I knew I could count on you. Okay. Head down to where we fought that Tide Ripper after you drained all the water. When you get down there, head right and look for a room to the side. The statue you want is up high, looming like a nightmare. Oh, and if you'd like a smoother descent into the ruins, use the elevator. Just head back into the building and go upstairs. Got it. I'll see what I can do. Stupendous. Thank you. I await your return. Tosi tervejäköistä. Miten sä viittikin auttaa tommosia? Nyt mennään ja yritetään, mutta Joni tulee.
Mut joo, mä taidan lopettaa tähän tältä päivää. Piirretään sitten tonne YouTubeen sitten. Tän juttuihin. Kiitos kun katsoitte. Ja nähdään taas.